tästä se lähtee vitoskausi GM Tammenpäällä Pittsburgh Penguinsin peräsimessä. Tää on ollut ihan katastrofi. 4 kautta penssissä. 4 kautta penssissä. 0 pudotuspeliä. 0 kertaa ollaan päästy pudotuspeleihin. Crosby heitetty pois, Malkkille heitetty pois. Mä oon siis ihan... Mulla pitää olla turvamiehet Pittsburghissa nykyään niinku tuolla mun kämpillä, kun en mä pääse sieltä pois. Siis jengi buuaa mulle omistaja. Mä en tiedä, mitä se omistaja vielä duunaa, että mä oon täällä duunissa, mutta ei mitään, hei. Tässä on... Ne ei tiedäkään, että mulla on tämmönen kiinteä 10 vuoden soppari, joten tästä nyt lähdetään kehittelemään. Jos ette seurannut viime jakson loppuun, niin mä näytän nyt sopimustilanteen. Nyt ollaan siis 1. kesäkuuta. Free agency alkoi ihan justiin. Tässä on siis tämän hetken joukkue. Meillä on niinku paljon tämmösiä aika nuoria pelaajia, mutta joukkueesta puuttuu tähdet. Ja se nyt tässä jengissä vähän mättää. Me ollaan oltu semmonen väliinputoaja jengi. Joka ikinen kaus 30-40 voittoa, mutta ei pudotuspeleihin eikä kärkipikkejä. Joten me ei ole saatu tätä jengiä oikein niinku mihinkään suuntaan kehitettyä loppujen lopuksi. Mutta mulla on kyllä visio, miten tää kaikki parannetaan. Tässä on mun maalivahti ja organisaatiossa. Wall State tarvii vielä sopparin. RFA kesälle se on tosi iso juttu. Tässä on mun pakit, niin näette nääkin. Että mulla on tämmönen niinku keskinkertainen jengi. Mutta mä oon tehnyt vähän skauttauksia. Ensinnäkin, mulla on viime kaudella ollut nämä kykyjen etsijät. Mä tiedän, jengi on valittanut mulle näistä. Mulla ei ollut kykyjen etsijöitä. Mulla on tällä hetkellä 0 kykyjen etsijää. Ennen kuin striimi lähti, niin mä laitoin 20 kykyjen etsijälle tarjouksen. Alright, eli tarjotut sopimukset tossa näette 20. Eli meillä on kykyjen etsijöitä paljon tulossa nyt tähän joukkueeseen. Oho, siellä on tutorial-videosta jäänyt toi ohjaaja tänä sunnuntaina. Kaikki komennot NHL26 mä opetan teille videon muodossa. Mutta meillä on siis noin 10 miljoonaa tilaa palkkakatossa, ja ongelma nyt on se, että meillä ei siis oo, vapaissa pelaajissa ei oikein ole yhtään ketään. Ja jos mä hommaisin näitä 86, 85, meidän joukkuehan olisi ihan samassa tilanteessa, missä se on ollut tällä hetkellä, eikö? Eli mikään ei käytännössä muuttuisi. Joten tätä on pakko lähteä hakemaan tradeen kautta. Mä oon ehkä venannut, että tänne tulisi joku Starba niin kuin viime vuoden franchiseista tänne free agency, mutta ei ole tullut. Edvinson on mielenkiintoinen, se on RFA 88 kokonaisuus. Detroitissa on se sopimusta. Me tarvittaisiin tommonen pakki tohon noin, niin me voitaisiin ehkä trading kautta katsoa, jos sen sais. Ja muutenkin, niin kuin nyt, me ei kesästä mennä eteenpäin ennen kuin tälle jengille on tullut muutos. Ja mieluiten joku semmonen, että tässä jengissä on supertähti. Mutta mulla on mielessä asioita. Nimittäin Devon Toews on muuten Coloradossa saatavilla ja Lehkonen. Mielenkiintoista. Mä oon skauttailut tradeja ennen kuin mä aloitin tän liven. Ja mulla on kaksi tradea, mitä mä oon skautannut, ja mulla on visio tän jengin suhteen. Meillä on tosi skandi Eurooppa-jengi. Mitä jos mä teen eurooppalaisen Penguinsin? Meillä puuttuu vähän identiteetti tällä hetkellä. Joo, ollaan semmonen niinku aika semmonen nopea, nuori, luisteleva jengi. Mut mitäs me tehtäis eurooppalainen jengi? Koska meillä ei oo ihan kauhean ei oo ihan kauheasti tradeja tehtävän, että me saatais semmonen. Ja mä oon tuolta kaivannut pari tradea. Mä katon nää vapaat pelaajat eka, mutta täällä ei kyllä oo ketään. Ei ollut ketään staroja. Devon Toews oli paras, mutta sekin rupee olemaan vähän vanha. Se ei ehkä oikein sovi tähän meidän hommaan. Mutta, niin kuin mä puhuin tästä meidän Skandi-Eurooppa-teemasta, siis Eklundin veljekset, Aho, Sandin Pellikka, Villander, Kotkaniemi, Burakovski, Ungersöry. Meillä on siis tosi Eurooppa-heavy, Mikael Granlund. Niin ehkä me niinku semmoisella eurooppalaisella kommunikaatiolla täsmällisyydellä saadaan tää homma pelastettua. Nashvillessä oli todella mielenkiintoinen. Joakim Kemmel. Tää joukkue tarvii maalintekijöitä. Kemmel 87 overall, 25-vuotias, eliittipotentiaalin pelaaja. Tehnyt noin 50 pistettä per kausi, mutta ei ole Nashvillessä oikein lähtenyt hommat lentoon niin sanotusti, ja Nashville, niin kuin näette tuolta oikealta, niin on myyjätilassa. Eli ne haluaa myydä tällä hetkellä niitä pelaajia, vaikka Kemmel ei ollut saatavilla. Kemmel, joo, kyllä Kemmel. Kemmel. Se on Kemmel, joo, jes, noni. Kemmel. Sori! Aina sanonut samaa. Ja mä haluun eroon Seth Jarvisesta. Jarvis on ollut ongelmapelaaja tässä joukkueessa. Joo, tehnyt enemmän pisteitä kuin toi Kemmel, mutta ne tuli silloin Karolainasta samaan aikaan Ahonkaan. Jarvis tuli Pittsburghiin ja homma ei ole toiminut niinku yhtään. Eikö niin? Joten
Mä luulen, että Jarvis Kemeliin, niin me saadaan tosta kanukki pois ja suomalainen tilalle, mikä oli vähän niin kuin meidän hakukin. Katsotaan, menisikö tää suoraan läpi. Ei mennä. Aika yllättävää jopa, koska vaihtoarvot on aika samassa. Mutta Nashville arvostaa Kemeliä. Kyllä. Mutta mä luulen, että mun ei tarvitse tähän antaa kuin joku... Olisiko tosta nelonen tältä vuodelta, niin saadaan. Meillä ei siis ole seuraavaksi vuodeksi meidän ykköskierroksen varausta. Oh my god, eli ensi vuonna on niinku pakko pärjätä anyway. Mä oon vähän niinku nyt laittanut kaikki likoon siihen. Ja mä oon valmiin antaa näitä draft-pikkejä kyllä, että me saatais joku stara tähän joukkueeseen. Mutta Jarvis, Pittsburghin 4 Kemmeliin, menisikö läpi? Ei mene sekään läpi. Okei, mitä jos mä annan 3? En mä kyllä 2 haluisi antaa tähän näin. Okei, no se meni läpi. Me päästiin Jarviksesta ongelmapelaajasta eroon, saatiin Kemel tilalle. Toi on itse asiassa aika hyvä. Ja sitten meidän joukkueestahan puuttuu se stara. Ja joukkueesta on vähän niinku koko aika puuttunut se maalintekijä kanssa. Niin mä skauttailin. Mä skauttailin. Ongelma on, että täällä ei ole oikeasti ketään saatavilla, kenet mä saisin. Ei yhtään ketään. Siis Pedardi oli käytännössä ainoa niinku franchise-pelaaja, jolla ei ollut lauseketta, joka olisi semmoinen maalintekijä, kenet mä haluaisin. Mutta mä voin niinku näyttää teille. Mä en usko, että tää menisi nimittäin läpi. Vaikka mä antaisin Pedardiin mun joka ikisen ykkösen loppufranchisesta. Siis puhutaan näin. Oho. Okei, no tossa olisikin... Vahingossa laitoin treidin menee. Vaikka mä antaisin, kato... Chicagolle. Mä luvan näyttää teille. Joka ikisen ykkösen. Näin. Ja sanotaan, että mä heitän tähän vielä ton... Mä heittäisin tähän vaikka Scheifferin. 87. Mun eliittipotentiaalipakki 21-vuotias. Näin. Niin mä en usko, että tää menee läpi. Ja jos tää menee läpi, niin mä oon valmis tähän. Koska me tarvitaan jotain staroja tänne. Ja nyt pitää jengissä rupea tapahtua. Niin itse asiassa vaihtoarvo on vähän enemmän meille, mutta... Niin, toikaan ei mene läpi. Siis tää on se probleema nyt. Meillä ei ole assetteja tässä joukkueessa tehdä mitään tämmösiä isoja treidejä. Joten... Mulla oli just sen takia visio tästä Skandi-Eurooppa-jengistä. Ja Detroitissa oli. Ensinnäkin tää Edvinson, joka on RFA, tarvii soppari. Mä luulen, että Detroit voisi luopua siitä helpommin. Ja Saideri. Ja Saiderilla on ollut ongelmia Detroitissa. -32 viime kaudella, 25 pistettä. Ihan hyvän edellisen kauden jälkeen. Ja ura on vähän niinku mennyt alamäkeen tosta niinku sen tulokaskausista. Ja ensimmäisistä kausista. Mä luulen, että Saider tarvii jotain uutta. Ja me ollaan valmiin tarjoa Saiderille just se uusi. Ja sitten Edvinson tohon noin. Me saatais täältä. Tiedäksä? Mä tiedän, tää kuulostaa villiltä. Mutta Scheiffer. Tuli siinä... Ei ollut Crosby-trade. Mut tuli Islandersista silloin. Se oli se Panarin. Me saatiin Panarin free agencystä, treidattiin se. Joo. Scheiffer tuli siinä treidissä meille takaspäin. Niin ei ole pelannut täällä kauhean hyvin. Joo, kehittyy hyvää tahtia, jo nyt 87 vielä 21-vuotias, mutta aika paljon miinus tulee, ei tee paljon tehoikaa. Mä oon kyllä valmis luopua Scheifferista. Scheifferista tähän näin. Saisin Saiderin ja Edvinsonin. Ja sitten, jos me vaihdetaan mun puolustusta, tosiaan, puolustukseen, mä tarviin yhden pakin, niin mulla on täys Eurooppa-puolustus. Niin Snyderi tohon noin. Eli Scheiffer, Saideri ja Edvinsoni. Mä olisin aivan valmis tähän näin. Siis mä olisin aivan valmis tähän näin. Jo chatti huutaa, että älä nyt viitti. Hei, fanit, jotain on muutettava nyt. Ei tää nykyinen meno niinku autaa. Nyt pitää muuttaa asioita. Tällä treidillä mä saisin täysin eurooppalaisen joukkueen. Kattokaa. Scheiffer ja Snyder on mun ainoat kärkipelaajat, jotka on jostain muuta kuin Euroopasta kotoisin. McRoarty on vielä toinen. Me saadaan McRoarty vielä johonkin diiliin. Mutta jos mä annan Snyderin ja Scheifferin, Saiderista ja Edvinsonista, niin musta tuntuu, että toi treidivalue tulee olemaan aika tasan. Se on aika tasan itse asiassa. Eli, kiitos. Mä haluaisin vaan vaihtaa Scheifferin, Snyderin, Edvinsonin ja Saiderin. Mä saisin käytännössä tällä hetkellä 2 parempaa pakkia. Saider on 28, Edvinson on 26. Ne on ihan primis nämä pelaajat. 2 vähän nuorempaa äijää. Snyder nyt rupeaa olemaan jo 27. Mut katsoo, Snyderikin on -23. Ei nyt loppu chatti tää heki ulos. Hei, Pessis. Hei, mä saan niin paljon paskaa jo Pessissä, että tää teidän paine ei ole tähän yhtään mitään. Mä lähden haistelemaan. Mitä tapahtuu Detroit? Detroit hylkää tän treidin. Jengi haluu nähdä Saiderille. Haluu Scheifferille antaa mahdollisuuden. Mutta ei mitään, kato. En mä näe. GM Tammenpää ei näe mitään lupavaa tässä äijässä.
Niin, se on kuule semmonen juttu, että Jos sä saat potkut. sä saat potkut. Just näin. Ei se oo sen kummempaa. Jos sä saat potkut. Just näin. Cypher saa potkut. Mutta mä voisin antaa, siis tää McRoarty on ollut isoin pettymys tässä franchisessa. Tällä oli 2 kauden jälkeen isoin vaihtoarvo mun joukkueesta. Se oli 89 overall 22-vuotiaana. Ja mä oon pilannut tän äijän ihan täysin. Tai sit se on pilannut itsensä. Nimittäin se on pudonnut 85 overalliin. Se on pudonnut 4 overallia iästä 22-25. Ja trade-value on mennyt aivan nolliin. Ei voi estää! Niin McRoarty on yksi. Eetu, iso kiitos eurosta. Iso kiitos Eetu. Noniin. Ja hei, full Eurooppa-jengi. Here we go. Mä mietinkin, että mä saisin tohon takaisin. Mennään nyt tällä Eurooppa-teemalla, kun mä kerran aloitinkin. Norris Larkin. Kasper voisi ehkä olla. Marko Kasper, kakkosketju äijä. Paljon sitä on tehnyt tehoja? 43 pistettä, 62 pistettä sitä edellisellä kaudella. Mutta on ehkä aika samantyyppinen pelaaja, mitä meillä on ollut tossa. Työmyyrä. Kotkaniemi velaa vähän niinku tota samaa roolia. Mä en ehkä tarvii tommosta. Venber Wallinder. Täällä on kyllä aika hyviä nimiä. Katsotaan. Venberi. Mä nimenomaan tarvisin maalintekijöitä. Maalintekijät on ollut se, mitä mun jengistä on puuttunut. Siis meillä ei ole yhdelläkään kaudella kukaan pelaaja tehnyt yli 40 kaappia. Mä oon aika varma siitä. Joo, nää ei oo kyllä semmosia äijä nämä. No Rasmussen olisi ainakin halpa. Eiks Rasmus... Kato! Rasmussen tekee noin 20 maalia per kausi. Viime kaudella teki kyllä 8. Mut tehnyt sitä edellisellä kaudella 20. Toi voisi olla ihan hyvä jokin neloskenttää. Pulju ykkösen, no niin jes. Niin mitäs tämmönen trade? Ei voi estää! Hae se Celebrini. Hae se Celebrini. Kiitos Empe 200 eurosta. Justhan me ryöstettiin, tai en tiedä ryöstikö Sanjo se meidät viimeksi, E-Klundi sieltä viimeksi. Ei riitä Celebrini. Ei riitä Celebrini. Nyt mulla on visio tästä Eurooppa-jengestä nyt. Eurooppa-pens. Schiffer, Snyder, McRoarty. Nyt mä annan kyllä ihan liikaa. Mun pitäisi saada kyllä jotain takas tähän näin. No en itse asiassa tiedä annanko. Kun tää McRoarty on oikeasti ihan sairas. Siis sairaan paska siis. Se piti sanoa. Mut nyt mä en saa oikein ketään hyvää hyökkääjää tilalle. Tää ei kyllä välttis mene läpi. Mitä jos mä otan Detroitilta? Mä otan Detroitilta Mä otan 3 tohon noin. Ja laitetaan tarja. Hylkää. Ei todellakaan aio luopua. Annat vitusti liikaa. No mut siis, miten te näette tän Schiffer-tila? Luuletteko, että Schifferista tulee yli 90? En mä näe sitä. Jos se pelaa täällä miinuskausia, niin siitä ei tule yli 90. Siis oikeesti. Snyder nyt on tämmönen peruspena. Snyder on huonompi kuin molemmat Edvinsson ja Seider. Edvinsson ja Seider on jo valmiiksi niin kuin lähes 90 overall pakkeja. Joo, ehkä mä kyllä annan vähän liikaa. Mutta ei nyt tää tapahtuu. Nyt tehdään. Okei, ehkä tää on paska diili. Ihan sama. Nyt tapahtuu. Hifkin trade bill. Hifkin tradet bill. Oi vittu. Mä annan tähän 4, niin tää menee läpi. Hanaa nyt. Vieläkin hylätty. Mitä te haluatte tästä tradeista? Saatte Rahantuloa ei voi estää! Eki ulos ja tomaatit ikkunaan. Mä annan täällä mun 2. Tää on kyllä ihan sairas trade. Vaikka mun jotain saada takaisin. Ice Coffee, iso kiitos 200 eurosta. Noni, Schiffer, Snyder, McRoarty 2, Seider, Edvinsson, Rasmussen 4. Ei mene läpi. Okei. Okay. No, mitä? No mä otan nyt jonkun 7. Mä tiedän, että aika huono trade silleen paperille. Mun pitää jotain saada takaisin. Sekin on hylätty. No jos tää ei mene läpi, niin se on sitten viimeinen. Pelkkä 2. Sekä ei mene läpi. Okei. Okay. Ehkä tää peli pelasti mut nyt. Jere Edits, kiitos paljon 1 eurosta. Mutta edelleen mä haluun päästä. Siis, ei Schifferilla ole lähtenyt tänne. Kiitos muuten, mä en muista kiitikö mä kaikki. Make, kiitos paljon 2 eurosta. Ice Coffee, kiitos 2 eurosta. Siis fanit käy aivan kuumana. Tästä mä just puhuin. Rahantuloa ei voi estää! Fanit on luovuttanut mun suhteen. Osta 2 per KK. Ei vitsi, nyt pitää Hugo, iso kiitos 2 eurosta 50 sentistä. 2. Hei nyt malttiin se chattiin. Täällä on hirveä mähinä päällä. Mä etin Schifferille tradeja, että minkä näköisiä tradeja täällä voisi olla. Devon Taves. Siis jumalauta. Aika kiva. Mä saisin Devon Tavesia 2 Schifferista.
Mutta Taves on jo aika vanha, eikö niin? Niin se on 35-vuotias, joo, ei me kyllä sillä tehdä mitään. Se olisi ollut, mua kyllä kiinnosti tosi isosti se Sideri Edvinson, niinku... Aika jännä, ettei Detroit hyväksynyt sitä. Lehkonen, Nisuiskin, Smaltsi. Hei, nyt kuule, hei, nyt tää homma etenee. Nyt ihan sama. Mä näytän teille, että tässä on visio. Mä tiedän, että toi Cypher ei lähde. Mä tiedän, että se ei lähde. Rahantuloa ei voi estää! Sami Salo, iso kiitos 1 euron donatesta. Ja Rebotter, iso kiitos 1 eurosta. nyt ihan sama. Mä otan nyt niinku... Rahantuloa ei voi estää! Eki ulos ja Sauli Niinistö tilalle. Mitä helvettiä, Sauli? Mä laitan nyt vasaran tohon noin ja mä laitan tän treidin väkisin läpi. Me otetaan Sideria toi Edvinson tuolta. Me otetaan ne vaikka puoli väkisin täältä. Ei niinku mitään kysymystäkään tästä nyt. Noniin. Mä annan sit chatti voi sanoa ihan mitä haluu, niin nyt rupee tapahtuu tälle joukkueelle. Just näin. Mulla on visio ja mä toteutan mun visio. Jos mun pitää maksaa vähän ekstraa siitä, niin sit se ei sit tää tapahtuu. Muuten tää homma menee ihan viikko. Mä olisin ihan varma. Mä skauttasin tätä tradea ennen kuin mä aloitin liveä. Mä olin ihan varma, että se menee läpi, mutta ei oo mennyt läpi. Mitä mä annoin viimeksi? 2. No ei se nyt kauhean pienestä voi olla kiinni. Mä annan 7 siihen. Näin. Nyt se menee läpi. Ei vieläkään. Saatte 6. Kuinka paljon Detroit haluaa? Ehkä ne tietää, että Tammempaa on desperate. Tammempaa ylimaksaa. Kaduilla tulee huhuja. Vieläkin hylätty. Siis, tää on ihan uskomatonta. 2 ja 4, 3, 1. Mä annan mun 1. Mitä ihmettä? Miten tää ei mene läpi? Me kattoo Vincent Dunn-Seatlesta. Tää on ihan uskomatonta. En mä saa sitä Rasmusenia enää. Ei mene läpi. Ei mene läpi. Oh my god. Nyt mä vedän mäkin siitä treiden läpi. Ei niinku... 2, 4. Mitä tätä? Mä annan toisen 2 niille ihan sama. Ei vieläkään mene läpi. No niin, nyt okei. Okay. Joku järki mullakin on päässä. Noniin, ei mitään. Peli on puhunut, Cypher pysyy. Mut Snyder lähtee ainakin. Kato, jengi tietää, Cypher on ongelmapelaaja. Kato Snyderi. Sieltä tulisi 2, Olofsoni. Otetaanko Olofsson tohon noin? Viime kaudella me pelasi Sandy Pellikka 3. pari, se oli meidän paras pakki. Niin me avattais Sandy Pellikalle paikka meidän top 4. Ja se pääsi Sandinin Ruotsi-pariin siihen 2. pariin. Niin Olofsson ja 3. Olofsson 3. kentän. Se olisi aika vanha, mut me tarvitaan parempi 3. ja 4. kenttä. Olofsson voisi olla ihan hyvä sinne niin. Ja Snyder, Olofsson ja 3. Toi on itse asiassa aika kiva. Näin. Ja sitten se McRoarty. Jos me saatais se McRoarty johonkin. Sitten. McRoarty, katsotaan McRoartylle. Okei, aika paljon tämmösiä tradeja McRoartysta vaan niinku prospekteihin. Nää nyt ei kyllä ihan kauheasti kiinnosta. Vigari ei kiinnosta mua, se oli ihan samanlainen pelaaja se Snyderi käytännössä. Sitten täällä on Bryce. Jep, 25 häkkiä viime kaudella Olofssoni. Mikä tää Bryce on? Top 6 hyökkää potentiaali. Periaatteessa mä voisin kyllä McRoarty vaihtaa prospektia. Ei mua haittais toi yhtään, koska ei toi McRoarty ole ihan hirveästi tehnyt tälle joukkueelle. Chatti, mitä mieltä McRoartysta? Lähteekö vielä Pittsburghin kanssa? 45 pistettä viime kaudella -13. Ura on mennyt alaspäin. Näin se on. Ja sillä on 2. kentän rooli. Mietitään mun top 2 tai top 6 hyökkäät nopeasti, että mahtuuko sen kukaan tilalle. 1, 2, 3, 4. Ei siihen kyllä mahu. Kyllä me tarvitaan se McRoarty. Varsinkin jos me ei saada siihen, tai me tarvitaan McRoartyn tilalle NHL-pelaaja. Sanotaan näin. Niinku kärkitason pelaaja. Tuommoinen Vigari, jos löytyisi tuonne hyökkäyspäähän, mutta ei löydy. Niin antaa olla. Ei voi estää! Steve Ysämän pelasti GM-ekin työpaikan. Kiitos Joni 2,50 €. Näin. Ja hei. Ei mitään, kiinnitä vapaat pelaajia. Ei voi estää! Siitä vähän työttömyyskassaan, koska ei taida enää kauaa olla duunipaikkaa GM-ekillä. Veeti Kinnunen, kiitos 6 €. Nyt tulee kyllä chatilta runtua. Okei, mutta free agency. Meillä on tosiaan 18 miljoonaa free agencyssä.
ehkä meidän tärkein juttu on nyt kiinnittää toi Wallsteadi, mutta mä luulen, että mä saan tämän halvemmalla vähän myöhemmin kesällä. Meillä on se kuitenkin RFAlle kiinnitetty. Joo, niin. Kaikki tarjoukset tulee menee mun läpi, mitä mä siitä saan. Suojatyöpaikka. Mulla on kätelty siellä Penssin kanssa. Mulla on vähän, mä blackmailaan niitä. Ai. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaaksesi mulle? Kuka täällä oikein pelleilee? Mulla on velkoja. Matt Duchene. Me tarvitaan, nyt me otetaan se playoff-paikka vaikka väkisin, niin me tarvitaan, tiedäksä, jotain. Holloway voisi olla aika kova lisä tuohon kakkoskenttään. Mutta tehnyt vain yhteensä 19 maalia viime kaudella. Ehkä se Holloway ei sittenkaan. Me tarvitaan nimenomaan äijä, jotka laittaa kiekkoa uuniin. Dorofeija voisi olla aika hyvä. Tehnyt 25 maalia molempin kausin. Me tarvitaan just tämmöisiä. Maalitykki. Yes. Toi voisi olla kyllä loistava. Joo, mä luulen, että Dorofeija on semmoinen hyvä täsmähaku tällä hetkellä, mihin mä voisin käyttää mun cap spacea. Pyytää kyllä paljon. Pitää aloittaa neuvottelu. Se haluaa pelaa ylivoimaa. Noniin, charmi, hei, Dorofeija. Sopimuksesi ehdotus. Sä pääset pelaa ylivoimaa. Joo, 4 vuoden soppari. 4 vuoden soppari, se on ihan hyvä, mutta ei lausekkeita. Ei missään nimessä lausekkeita. Vähän pitää 9 milliä per kausi. Vähän pitää laskea tosta. Mä en kyllä tommosta. Kato. Pystyy suostuu. Me tarvitaan Dorofejev. Sun pitää päästä 8 milliä vastaan. Eli 7,50. Sekin on aika kallis, mutta mä tiedän, että mä en saa sua halvempana. Peliaika huomioita. Joo, Dorofejev peliaika. Sä haluat pelaa ylivoimaa. Tää onnistuu ihan milloin vaan. Noniin, jes. Ja toivotaan, että tää menee läpi. Ei tää kyllä välttämättä mene, mutta 8 milliä 4 vuotta Dorofejev. Let's see what happens. Näin. Janne Pesonen. Ei jengi vertaa mua Janne Pesoseen. Siis Janne Pesonen. Joku sanoi, että mä Janne Pesonen. Siis oikeesti. Nyt rupee lähtee. Sinä turpa kiinni nyt! Sitten me tarvittais 3. pari, hei. 3. pari äijä. Eli 3. pari täsmähankintaa. Ville Heinola. Tosiaan mä tykkäsin kyllä siitä, että mulla olisi tosiaan toi Suomi-pari. Heinola voisi olla. Onko Heinola pelannut hyvin? Onhan se pelannut. 17 pistet 63 peliä. Heinola täydellinen tommonen 3. pakkipari äijä. Mutta pyytää kyllä 4 milliä per kausi. Jengi kyllä rahastaa meikään nyt ihan täysin. Me ei voida sitä ottaa. Mitäs Topi Niemelä? Muistatteko, että hei, Topi Niemelä nosti meillä viime vuonna Toronton kanssa kannua. AHL:ssä pelannut. Nyt on Topi sun aika. Nyt on Topi sun aika ottaa NHL-sopimus. Sä pääset halvalla tänne, niin. Näin, se pitäisi hyväksyä instana toi. Just näin, saat NHL-paikka. Sitten haetaan sulle joku kiva pakkipari siihen. Mieluiten suomalainen, jos olisi muuten. Rasmus Ristolainen. Olisiko Ristolaista vielä kokemusta sinne? Jämäkkä Risse. Vileen. Topias Vileen. Aika hyvä. Onks mä ihan sekaisin, että mä en tiedä, kuka Topias Vileen on? Se on pelannut AHL. Okei. Anaheimissa pelannut. Me annetaan hei Vileen Niemelä. Mennään sillä. Välimäki olisi varmaan parempi. Otetaan Välimäki, se on halvempi. Otetaan tosta Juuso Välimäki. Näin. Et siitä. Niemelä Välimäki 3. pari. Nyt on sekin valmiina. Sitten simuloidaan parilla päivällä eteenpäin. Katsotaan, tuleeko se Dorofejev tänne. Mä en kyllä ehkä tiedä hyväksyykö se. Sen palkkapyynti oli kyllä ihan käsittämättömän paljon. Mutta mä luulen, että muutkin jengit on kyllä valmiit tarjoa sille. Koska Free Agent Classi niin on niin matala. Mä tosiaan tarjosin 20 eri scoutille tarjouksia, niin ne nyt varmaan hyväksyy tässä näin. Eli tällä kaudella me myös scoutataan. Meillä ei ole kyllä draft-pikkejä, mutta ainakin tulevilla vuosilla on sitten. Ei taas lähettää. Älkää, hei nyt! Liian negatiivista chatti. Liian negatiivista. Ei, siis uskokaa tähän projektiin. Mä tiedän, että hommat näyttää Penssissä vaikealta. 4 kautta ollaan menty ilman playoffeja, valo ei näy yhtään missään. Mä en tiedä, miten joku stara me tarvittais tähän jengiin, mutta ei me saada, ei ole. Meillä ei ole mahdollisuuksia saada sitä. Me yritettiin äsken vaihtaa Scheiferia, Seideria ja Edvinssonia, ja sekään ei onnistunut. Niin tässä on niinku se tilanne, missä me ollaan tällä hetkellä. Joo, Dorofejev menee Calgaryyn. Oi Jeesus, me ei saada sitäkään. Ne kaikki välttää Pittsburghia. Tää on niinku laavaa pelaajille. Jengi ei halua tänne.
Sitten pitää mennä ehkä näihin vanhempiin täsmähakuihin. Viktor Arvidsson ei tee kaappeja. Me tulee olla sama ongelma tällä kaudella kuin viime kaudella. Mä toivon, että Kemmel ottaa vähän tossa maalinteossa. Toi ajan tehnyt yhden maalin ensi kaudella, tai viime kaudella, siitä ei ole yhtään mihinkään. Matt Duchene on painanut aika kivaa kaappia. Joo, kyllä mä tiedän, että viime kaudella mä puhuin, että meidän brändi on semmonen nuori, luisteleva, mutta Matt Duchene, me tarvitaan tällä hetkellä kokemusta tähän joukkueeseen. Siis me tarvitaan kokemusta. Ja Matt Duchene voisi olla semmonen pelaaja, joka tuo sitä tähän jengiin. Mä annan sille ton 4.2, niin mä toivon, että se hyväksyy ton. Sillä, että sillä on toi kiinnostus sopimukseen täydessä. Toi on tehnyt kuitenkin, Duchene on tehnyt melkein 30 maalia viime kausilla. Me tarvitaan tommoista pelaajaa, joka tekee tommosia tehoja. Ehdottomasti. Sitten me tarvittais kyllä toi neloskenttä. Se on ihan fakta. Me tarvitaan neloseen vähän äijää, jotka on valmiina siellä. Kolmos- ja neloskenttä ei ole nimittäin ollut kauhean vahvoja viime kaudella. Me voitais kyllä tää katsoa kauden alussakin, ei välttämättä tarvitse katsoa free agencysta, mutta Bjugstadilla olisi esimerkiksi Stanley Cup-kokemusta. Mä luulen, että siinä voisi olla aika hyvä. Kokemus tulee lisää jengiä. Bjugstad siitä. 2 vuoden sopimus milli per vuosi. Ei oo paha toi. Just näin. Hyväksyy tarjouksen. Sitten meillä on paljon niitä junnui. Niin me ei välttämättä tarvii sit enempää. Ehkä joku kolmosketjuhaku. Mut meillä on kyllä jo Kotkaniemeä ja meillä on Duchenea. Maalintekijä. Hartman voisi olla. Onko Hartman tehnyt 16 maalia viime kaudella? Mitäs sitten? Tähän tulee nyt vähän kokemusta tähän jengiin. Bordelot 6 maalia viime kaudella. Ei kyllä sekään. Sunkvisti. 18 kaappia, 36 pistettä viime kaudella. Sunkvist voisi olla. Tois vähän kokoakin tonne alakenttiin. Ovenbeck. Nämä on semmoset haut, mitä me ei olla oikein tehty viime kausina. Me ollaan vähän jätetty niin kuin meidän nuorien pelaajien varaan ne alakentät, ja se on kostautunut. Mä otan Sunkvistin tästä näin. 1 vuoden diili 1.8. Toi on aika jees. Näin. Eli me ei nyt saatu mitään isoja kihoita free agencysta, mutta me saatiin toivottavasti saadaan Duchene ja saatiin pari 3-4 äijää tonne noin. Ja simuloidaan seuraavan kauteen ja katsotaan, miltä meidän jengi näyttää paperilla. Kokemustus haluun, niin Devon Taves. Niin, mutta... Niin, no se ehkä... No joo. Hei, yksi juttu mua jää kiinnostaa siinä Devon Tavesissa. Jos... Nyt kun mulla oli se Eurooppa-visio, mutta se nyt ei mennyt valitettavasti läpi. Niin jos... Ne olisi valmiit luopua Tavesista. Taves ei ole muuten enää vaihdettavissa pelaajissa Ivesilla. Noniin, no se chanssi meni sitten. Mä olisin miettinyt, jos ne olisi Tavesin vaihtanut siihen Sandiniin, mutta... Mä kyllä tykkään sit mun ruotsiparista. Noniin. Mennään päivällä. Ja Matt Duchene. Kukaan ei halua Pittsburghiin. Ihan oikeesti. Kyllä tää on rankkaa. Tää on rankkaa chattia. Tää on rankkaa. Jengi välttelee tätä organisaatiota. En mä tiedä, voinko mä syyttää niitä. Samo Kevich tehnyt 50 pistettä viime kaudella. Työmyyrä. Tää Samo Kevich on mun nyt viimeinen haku saada yhtään mitään ulos tästä free agencysta. Mä voin tarjota sillä vähän ekstraa. 3 vuotta 4.3. Silloin kyllä kiinnostus jengi on täydessä, mutta mä laitan sillä vaikka 4.6. 4.5. Korvausrajoitusta vapaasta pelaajasta. Sinulle ei ole varasvuoro, jotta voit suorittaa sopimuskorvauksen Panthersin organisaatiolle. Sekin vielä. Se oli RFA, en edes tiennyt. No joo, sitten ei saa sitä. Ei voi mitään. Mennään seuraavaan kauteen. Sulla on potkut pois päältä. No shit, mulla on... Mä oon Penssin omistajan kanssa hierunut vähän diilejä tässä näin. Mä luulen, että se katuu sitä diiliä tällä hetkellä. Kevin Lankista yritettäisiin Bostonissa saada 2 ja 3. Ei kyllä, Lankinen on hyvä backup. Mä menen samalla Veskarilla Wallstead ja Lankinen ensi kauteen. Muista se Wallstead? Joo, kyllä mä muistan. Mulla on se 16 milliä palkkakatossa. Bros saa tarjouksia. Kyllä mä pidän nyt kaikki pelaajat vaan. Mä tarvin kaikki pelaajat tähän organisaatioon, ketä mä vaan ikinä pystyn pitämään. Jes. Ja hei, yhden jutun mä voisin vielä tehdä. Nyt ollaan varmaan about puolesvälissä kesää. Tosi paljon tulee Lankista vaihtopyyntöä. Mä kaan ottaa sen Lankisen pois sieltä vaihtavista pelaajista, niin mulla ei tarjota siitä Lankisesta. Eli... Coachi, hei! Tää coachi on semmonen mielenkiintoinen juttu, mitä meillä nyt oikein... Tää ei oo oikein hallus tällä hetkellä. Eli valmentaja henkilökunta. Mun mielestä meidän coachi... Niin, kato, meillä ei oo coachia tällä hetkellä. Meillä on vaan NHL-apuvalmentaja. Mut nyt niinku kesän moveen jälkeen, niin me voitais hankkia joku coach, joka niinku sopii mahdollisimman hyvin tähän. Veteraanit.
Tää taas tois ihan eri suuntaan meidän joukkueelle. Brunette, Vatti. Joukkueen sopivuus on tosi pientä käytännössä kaikilla. Ansei Kopitar. Puolustava. Ja pelaajat kyllä arvostais Kopitaria tuolla pukuhuoneessa. Mä menen kesän loppuun ja mä katon sit ton coachitilanteen. Mä haluan nähdä mun jengin paperilla ennen kuin mä lähden tohon coachiin. Ja ehkä me vielä keksitään jotain moveja. Loppujen lopuksi. Joo, meillä oli tosiaan 1 vuoden soppari meidän edellisellä valmentajalla. Noniin, mut Wallstead. Sen sopimustarjous on pudonnut. Me tehdään siis Wallsteadin kanssa joka vuosi tää sama diili. Joku 1 vuoden RFA-diili. Se haluaa olla aloittava veska. No miksi sä et olis aloittava veska? Siis ei saakeli. Aloita neuvottelu. Tää on ehkä viimeinen vuosi tälle Wallsteadillekin. Tääkään nyt ei ole samalla noussut. Jos mä jälkikäteen saisin päättää sen Wallstead Volley-trade, niin mä en varmaan tekisi sitä. Wallsteadi, sopimus. 1 vuosi, yes. Saat sen 7 vuoden diili. Ja... Anteeksi, 7 miljoonan diili. Nyt mä en pystynyt edes antaa sille sitä aloittavaa veskari. No, kyllä mä nyt saan. Mitä jos Wallstead edes sainaa tän? Minun on hylättävä tarjouksesi. Joo. Rahasumma ei riitä Wallsteadille. Pelle! Mutta ei meillä ole vaihtoehtoja, me ollaan jumissa. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Kuka täällä oikein pelleilee? Wallstead. Noniin, Wallstead, uusi yritys. Mulla on 1 vuoden diili ja mulla on palkkakattoa, niin mä voin vähän nostaa sitä. Mut nyt mä annan sille ton aloittavan veskarin, jos me neuvotellaan uudestaan. Jatka. Näin. Ja lupaukset. Sä oot ykkösmaalivahti, näin. No, suurennetaan palkkaa. Saat vaikka Miltsin lisää. Lopullinen tarjous, ja tällä mennään. Ei me yli 10, kyllä 10 vuotta on ihan maksimi, mitä me franchisea vedetään. Ei me yli sitä mennä. Mitä tässä nyt tapahtui taas? Siis tää on ihan... Okei, no nyt on se sopimuksen kiinnostus täydessä. Luvattiin sille se aloittava veskari. 6,5 1 vuosi. Wallstead rakastaa noita 1 vuoden diilejä näköjään. Sitten. Seuraava kautta. David Jengi. No sehän on mahdollista. Ei tuu meidän organisaatio maailman parasta pelaajaa 5 millin alihintaa niin kuin IRL:ssä. Ei valitettavasti. Semmonen ei ole mahdollista. Sä tarjosit 1 miljoonan neuvotteluissa äsken. Ai, mä en huomannut edes. Joo, okei, on tämmömpää neuvottelutaidot. 1 bilt. Jesus. Mua vähän pelottaa, miltä tää jengi näyttää paperilla. Me ei nyt saatu kesällä sitä, mitä mä halusin. Joka oli jotain niinku muutosta tai sitten semmonen stara tähän joukkueeseen. Granlund, Olofsson, Eklund plus 1. Mikäs lainappi tää nyt on? Okei, laitas parhaat ketjut. Mitenköhän me saadaan näin paljon plussaa, vaikka meillä on coachia? Anteeksi? Tää on muuten todella mielenkiintoinen, mutta katsotaan, miltä meidän jengi nyt näyttää paperilla, niin saadaan vähän kuvaa. Eli Eklundin veljekset, vähän niinku Sedinin veljekset Vancouverissa aikoinaan, kyllä te tiedätte. Eklundin veljekset, mä luulen, että niiden paikka on taas ykkösvitjas. Nää pelas viime kaudella hyvin yhteen. Oisko Kemmel ruottalaisten kanssa? Se ei saa plussaa. Mä luulen, että Kemmelin pitää pelaa sit Ahonkaan tossa kakkosessa. McRoarty saa viimeisen chanssin tossa kakkoskentässä. Niin oisko näissä kentissä mitään järkeä? Olofsson ei kyllä paras tähän ykköseen, mutta tehnyt kuitenkin 25 kaappia viime vuonna 82 peliin vaan 15 minuutin jääajalle. Et jos se saa enemmän roolia tässä jengissä, niin se voisi olla ihan hyvä. Sitten 3. Jos mä laitan 2. Ungersörym, Kotkaniemi, tää ei kyllä sovi yhtään tää ketju yhteen. Sitten me laitetaan Burakovski tonne. Niin tää olisi +3. Sitten Mikke Granlund, se roolikin on varmaan 4. Se on reservihyökkäjän rooli jo. Joo, Granlund voi läpsytellä uransa loppuun täällä. Teki kuitenkin viime vuonna meillä melkein 0,5 pistettä per peli, niin tää voi olla ihan hyvä. Ei riitä kuppia. Äijät, me ollaan nyt kaukana siitä kupista. Me ajatellaan tällä hetkellä sitä playoff-paikkaa. Se on niinku se, mitä me ajatellaan. Oliver Kapanen. Se ei jotenkin... Oliver Kapaselle ei ole paikkaa tässä organisaatiossa. Meidän pitää myydä toi Kapanen. Bjugstad on se, mitä mä haen tänne pohjakenttiin. Näin. Meillä on kyllä ihana eurooppalainen jengi. Meillä on siis
Siis McRoarty on ainoa mistään muuta kuin Euroopasta meidän hyökkäyksessä. Oisko? Niin Sunkvistikin osaa vaan pelata tota oikeat laitaa. No, ehkä mä lähden kokeilemaan, miten tää lähtee sitten vähän niinku 3 sentterillä. Mut Mikke kyllä osaa ehkä leftin lavalla parhaiten tota vasenta laitaa. Niin laitetaan se sinne. Katsotaan, kello parhaat aloitukset näistä äijistä. Bukestadilla taitaa olla, niin pidetään Bukestad tossa keskellä. Yes. Ei tää näytä niin pahalta, mutta se stara puuttuu. Tää jengi tarvii sen staran. Sitä tää tarvii. Sandin Pelikka on noussut 84 ja Sandin Pelikka on tän jengin tulevaisuus. Mä nostan se tuon ykköspari Cypherin kanssa. Ja Cypherin tää on viimeinen chance nyt Cypherille. Cypher on täällä ihan pelkästään chatin takia ja sen takia Detroit ei hyväksynyt tradea, niin tällä mennään. Sandin Villander. Eikö Villanderkin ollut Ruotsista? Joo, meillä on siis Sandin pelkkä Sandin ja Villander. Tää on kunnon Ruotsin maajoukko oikeastaan joukkue. On Burakovski, Olofssoni, Eklundi. Ruotsin ykköskenttäkin vielä. Ungersörmi. Sitten 3. pari mä laitan tänne Välimäen ja Topi Niemelän. Sitten me tarvitaan coachi. Onks Bukestad Anna? Miksi mä luulin, että Bukestad on joku tanskalainen? Ei jumalauta. Onpa jää. No okei. Joo, ihmeellistä. Unohtakaa. Aho on vieläkin kapteeni. McRoartit otetaan A pois, se ei ole sitä ansainnut. Mä annetaan A Kemmel numero 25. Sytyn. Saatiin 25 jengiä. Sandi Pellikka, jengin tulevaisuus. Siihen niin A-rintaa ja... Kumpi se parempi Eklundi oli? Se oli tää tupla V-Eklundi, niin sille toinen A. Se on meidän joukkueen paras pelaaja. Näin. Aholla menee motivaatio. Se viime kaudellakin pelasi 2. ilman probleemia. Mutta joo, mä tiedän, että se on riski. Ja nyt coachi. Nyt katsotaan se coachi. Kuka sopisi tähän lippuun parhaiten? Eli palkkaa henkilökunta. Täällä on, mä tiedän, että meillä on toi nykyinen coachi mun on vaikka näyttää se. Meillä on tää nykyinen coachi täällä. Se haluis pitää sen päävalmentajan paikkansa. Aha! Reed Siemens, tää Sigo Manis. Coachi, kyllä te tiedätte. Nyt pitää käydä palkkaa uusi. Siis tää peli on automaattisesti palkannut mulle näköjään päävalmentaja. Eli jos mä otan tästä näin... Toi menee AHL-apulaisvalmentajaksi näin. Ja sitten mä laitan Sigo Maniksin tai Siemensin väliaikainen NHL-päävalmentaja. Just näin. Noniin, coachi, joka sopii tähän näin. Palkataan henkilökuntaa. Nämä A-coachit, nämä periaatteessa pitäisi olla A-coachi, mutta jos ei sovi tähän jengin sopivuuteen, niin sit ihan turhaan mulla on A-coachi. Mut mä luulen, että mä menen hattukourasta nyt tän Andrew Brunetten puheille. Mä annoin tälle jo kerran monoa, mutta tää sopii tälle jengille. Siis tää sopii tälle jengille, niin on mun on pakko vaan... A-coach, joka sopii tälle jengille parhaiten, niin mun on pakko yrittää saada tää takas. Toivottavasti no bad feelings, Brunette, no bad feelings. Unohdetaan, mitä kävi viimeksi. Mä tarjoan sulle uutta diiliä. Näin. Sitten simuloidaan runkosarja. Toivotaan, että toi Brunette menee läpi. Reed Siemens. Haluu jutella munkaan joukkueen tavoitteista. Mitä mieltä olet tästä kokoonpanosta? Mua kiinnostaa. Tämä joukkue on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Tää on siis aina sama. Joka vuosi sama. Me ei olla kertaakaan päästy sinne. Me ollaan väliinputoja jengi. Mulla rupeaa riittää tää paskaa. Vittu. Vaasteeli. Takas Eksän kanssa, mä tiedän. Älkää ikinä palatko teidän Eksän kanssa takas. En puhu edes kokemuksesta, en ole ikinä tehnyt niin, mutta se on huono idea kaikilla tapaa. Andrew Brunette. Rooli on jo täytetty, anteeksi. Mut aika hyväksyy. Venäs nyt. Nyt Brunette on meidän ainoa toivo. Nyt on niin niinku nyt on niin huono tilanne, että toi Exäkin on pakko kelvata tällä hetkellä. Ei meillä ole vaihtoehtoja. Mä en millään B-coachilla nyt lähde Toi on bugikoita uudestaan. Okei, jes. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten palkkaa henkilökuntaa. Mulla ei tosiaan pitäisi olla tuota coachia, että tää kyllä pitäisi mennä läpi. Kokeillaan uudestaan. Vähän extra diiliä, näin. Petri Matikainen, se olisi kyllä leija. Meni vahingossa tonne keskusteluun. Joo, nyt anna mun tehdä se diili. Näin.
Siitä 3.3. Ja Hana. Chatti, tää joukkue, te näitte se äsken paperilla. Monta peliä me voitetaan runkosarjassa? Sanokaa numero. Se on mennyt 30 ja 40 väliin joka ikinen kausi. Päästäänkö me yli 40? Päästäänkö me playoffeihin? Uskooks tähän jengiin kukaan? 37. No se on, mä sanoisin varmaan itäkin 37 siis. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Mutta en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tällä tavalla. Ei tuu mestaruus tällä tavalla. 51 olisi kyllä ihan sairas. No niin, mennään päivällä eteenpäin siihen asti, kunnes Brunette tulee tähän joukkueeseen. Sitten mä pyydän. Joo, ei tää... Siis mä en saa tuota Brunettea sainattua, kun tässä pelissä on joku bugi. Siis se ei anna mun sainaa tuota Brunettea. 35-40. Mut aika yllättävän moni, suuri osahan laittaa tuohon 20 tai 30 ja 40 väliin. Jotkut sanoo jopa 20. Haloo nyt. Mut kyllä siellä jotkut uskoo yli 40 voittoa. Mä näen teidät chatista, mä näen uskojat. Te luotatte GM Tammenpäähän, niin sitä pitää. Mä oon antanut teille kaikki luottamiseen. Kaikki niinku... Mä oon tehnyt kaiken sen eteen, että mä ansan teille luottamuksen. Okei, mä otan tän äijän, niin mä laitan sen nyt NHL-apuvalmentajaksi. Sitten mä laitan vaikka Sigomaniksen väliaikaisesti NHL-päävalmentajaksi. Mä toivon, että se nyt menee läpi. Jos se ei nyt mene läpi, niin sitten me otetaan joku muu coachi. Mä luulen, että tää peli saattaa ehkä bugaa, että meillä on ollut toi sama coachi aikaisemmin. Se voi olla, että se johtuu siitä. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, mä tiedän, että ei saa olla siinä roolissa mitään, mutta sen takia mulla oli toi väliaikainen päävalmentaja. Kun sun on pakko laittaa joku siihen väliaikaiseen päävalmentajaan, tai sä et pysty lähteä tosta ruudusta. Kyllä sulla väliaikainen päävalmentaja voi olla. Ota Kopitar apuvalmentajaksi. Aha, nyt Brunette sitten. Okei, just. Haista perse. No! Oi, GM Tammenpää Officella tavarat lentelee jo. On tää, kyllä tää niinku Officellakin painaa tää tilanne tällä hetkellä. Kuka ei halua pelaa täällä, coachitkaan ei halua tänne. Kun Brunette nyt oli eksä, niin se ei haittaa. Mike Sullivan on voittanut Pittsburghissa paljon Stanley Cupia, niin se voisi olla itse asiassa ihan ok. Davison. Tää oli meillä viime kaudella coachi, ehkä me ei oteta sitä. Meillä oli kyllä ihan ok kemiat tossa noin. Ansei Kopitar. Se olisi apuvalmentaja. Mä palkkaan Kopitarin apuvalmentajaksi. Ehkä mä en nyt palkkaa pääcoachia, mutta jos Kopitar apuvalmentajana, hei, Stanley Cup-kokemuksella, niin pystyisi auttaa tätä joukkuetta. Toivotaan näin. Brunetella kun on ragebait. Niin oli. Oli tää tahti rupee paranemaan, niin täällä ruvetaan vaihtamaan äijää. Kopitar Inessiivi. Näin, ja jes. Kopitar saa ensimmäisen valmentajan paikkansa niin Pittsburgh Penguinsin organisaatiosta. Toivotaan, että Kopitar nyt tuo vähän semmoista. Ehkä niinku tuo vähän pelaajien perspektiiviä tonne pukuhuoneeseen. Mä haluan katsoa vielä, miltä meidän coachit näyttää yleisesti, että kaikki on oikeilla rooleillaan. Eli valmentajan henkilökunta. Jes, Sigomanista ei nyt ole ainakaan coach, eli tää laitetaan NHL. Hei, vanha coach voi olla... En mä tiedä, tätä on tapahtu. Svobuba NHL päävalmentaja ja Sigomanis voi olla NHL maalivahtivalmentaja. Jengi on sanonut, että mulla ei ollut maalivahtivalmentaja pitkään aikaa, niin kyllähän coachi hoitaa homma kuin homma. Näin. Ja sitten mennään simuloimaan kauden alusta. Mennään taas joku eka kuukausi 2, katsotaan mitä tapahtuu. Muistakaa, että mulla ei ole draft-pikkejä tälle kaudelle. Mun omia draft-pikkejä. Eli nyt pitää tehdä vähän niin kuin kaikki, että jengi pärjää. Tässä on tosiaan mun joukkue. Ihan siis väliinputoja jengi niin kuin tää on ollut koko aika. Staroja puuttuu. Huonot näyttää. Kyllä mä Granlund ei pelaa kyllä YV tossa neloskentässä. Mä heitän tänne. Mä lupasin Enpä luvannutkaan kellekään YV-aikaa, joka tuli tähän joukkueeseen itse asiassa. Olisiko se Olofsson, mä luulen, että se olisi paras tohon noin. Just, toi sai +1 tosta YV-lläkin. Ja kyllä mä haluaisin, että molemmat Eklundit pelaa kimpassa. Sitten Aho saa itse pyörittää kakkos-YVtä. Eikö näin? Eli Eklundit tähän. Eklundin veljekset. Ei veljeksiä voi erottaa ylivoimakentissä.
Sandy Pelikka on loistava tonne viivaan. Sandy Pelikalla on IRLskin ihan hullu kuti. Teki eniten pisteet mun jengistä viime kaudella. Olisiko tuon toiseen viivan paikalle, niin... No ei se Kemmel välttämättä huono ole tohon noin. 3 raitin kutia. No joo, ei se välttämättä. Kemmel voi vetää rannet tosta oikealta. Ei huono. Sitten kakkosessa, tää on tää Aho johtama YV nyt. Eli Aho tähän kakkosrooliin. McRoarty YVllä ja Olofsson. Kukas me laittais Olofssonin paikalle? Mä luulen, että se on se Ungersöyrym. Me annetaan Ungersöyrymille nyt YV-aikaa. Silloin kun Raitin kuti, mä luulen, että se voisi olla vielä parempi tuolla. Jos mä laitan Ungersöyrymin vasemmalle YVllä ja McRoarty oikealle. Niemelä ja joku pakki tarvis tohon noin. Mä luulen, että Burakovski olisi paras tohon. Ja onks Niemelästä? Coach on saattaa Niemelä YVllä. No hei, AHL 42 pistet viime kaudella. Annetaan nuorelle Niemelälle chanssi. Ja AVC mä luotan aina kauden alusta tohon perusjuttuun. Ja lähdetään muuttaa, jos on tarve. Kakku tämmönen. Jeti! Iso seteli! GM Tammen päälle vähän motivaatioita suorittaa. Just näin, kiitos Jeti 12 eurosta. Kyllä sieltä faneilta tulee vielä jotain, kiitos. Kiitos paljon. Täällä on muuten Koivunen, Hämeenaho, Brossi farmissa, jos me tarvitaan sitten vaikka playoffeihin tai kesken kauden, niin neloskenttää hankintoja. Hämeenahohan on pelannut pari viime kautta NHL:ssä, mutta tulos on ollut aivan surkeeta. Ja ei ole kehittynyt niin kuin pitää, niin annetaan se olla farmissa. Ehkä se on lopullinen farmipelaaja sitten. Mutta meillä on muuten aika hyvä tää AHL-nippu. Siis oikeasti ihan hullu. Blomqvistikin tuolla. Let's see what happens. Kato Tammenpään Buffalo. Joo, mä voin katsoa vielä Tammenpää ennen kuin mennään kauden alkuun. Mitä vauhtia Tammenpää kehittyy, koska toi Tammenpään vauhti Buffalossa, niin sehän on ollut ihan samaa. Jos nyt seuraatte ekaa kertaa tätä franchisea, niin tähän on siis lisätty mun Bia Pro-hahmo. Kovanaava Tammenpään Buffalo. Eka kausi ihan loistava, 53 pistettä, sit tuli katastrofi. Ei kehity enää. Ja kato, ei ole enää vaihtoarvokaan täydessä. Mutta. Sitten, kauden alku. Ensimmäinen peli on Edmonton Nashville Predatorsia vastaan. Itse asiassa Kemmelin vanha jengi. Ja siellä on Jarviskin nyt tänne. Niin. Meidän paras kauden aloitus on 6 voittoa. Mitä? 8 peliä ilman häviöitä ja 6 voittoa. Tai 8 peliä siis sillä, että saadaan pisteitä ja 6 voittoa. Että tää jengi on kyllä ennenkin aloittanut kauden hyvin. Ei saa ylireagoida, jos on huono tai hyvä startti. Alku ei aina kerro kaikki. Nashville Predators. Kyllä mä nyt niin kun menen ihan ekan pelin Nashvilleen vastaan, niin me mennään kattoo tää chatti nyt. Me mennään kattoo, että mikä tää jengi on miehiä ensimmäisessä pelissä. Nashville on kuitenkin voittanut niiden ensimmäisen pelin. Big boys need to be big boys. Tää on meidän kausi nyt. No me halutaan tätä niin tänään. Paljon me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Just näin. Jarvis vanhaa seuraansa vastaan. Pyskö edes anteeksi. 3-3, mut Kemmelkin laittaa vanhaa seuraa vastaan. 3 erä. 6-4 häviöjä. Heti ekas pelissä 6 maalia omiin. Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Okei, ekat pari viikkoa eteenpäin. Ja let's see what happens. Mä voisin katsoa kans niitä vaihtovia pelaajia. Kyllä, meillä ei ole tosiaan meidän vaihto draft-pikkejä tälle vuodelle, niin jos mä pystyn tekemään yhtään mitään tämän jengin hyväksi, niin sit mennään sille. Kausi on aloitettu 2 häviöllä. Sieltä tuli ensimmäinen voitto Islandersista. 2-2 startti. Ja viime kausina, kun miettii meidän joukkuetta, miten tää runkosarja on mennyt, niin on tullut semmosia jotain 5-6 pelin voittoputkia, mutta sitten on tullut 5-6 pelin häviöputkia. Mä haluaisin nyt jos on joukkue playoff-joukkue, se voittaa tasaisesti niinku 2-3 pelistä noin. Silleen, että tasaisesti tulee aina pari voittoa, 1 häviö. Pari voittoa, 1 häviö. Eikä silleen, että voitetaan 5 peliä ja sitten hävitään 10 peliä ja sitten homma menee ihan vituiksi. Eikö näin? Tällä hetkellä 7 ja 7 startti, ei nyt ihan katastrofi, mutta on sitä samaa, mitä on ollut viime kausin. Tää on just sitä samaa. Buffalo, Toronto 8 ja 8. Mä en kyllä tiedä, kestääkö mä taas väliinputoja kautta. 8 ja 10 startti, noin. Ekan 19 pelin jälkeen, otetaan toi Columbus vielä tosta, niin saadaan tasaluku 20 peliä. 5 pelattu kautta, ja 7 ja 5 oli jo jossain vaiheessa, mutta 8 ja 12. Mä haluan, niin kuin varmaan kuulette mun tästä äänensävystä, niin haluaisin olla yllättynyt, mutta en mä oo.
En mä oo. Tää on se surullinen fakta, missä ollaan. McRoarty on yllättävän hyvin pelannut. Kemmel 13 pistettä. Itse asiassa jengi tekee ihan ok nyt tehoja. Mutta missä mättää? Eklund -6. Ruotsi-ketju, Eklund, Olofsson ei ainakaan plus-miinuksen osalta toimi tarpeeksi hyvin. Sandi Pelikka 9 pistettä, mitäs veskarit? Heikkoa. Toi Lankinen ei ollut viime vuonnakaan hyvä, 2. Joten mä teen nyt ensimmäisen muutoksen tähän kokoonpanoon. Eli me nostetaan organisaatiosta ehdottomasti toi meidän kassari Blomqvisti, se saa uuden chanssin NHL:ssä. Ja me lasketaan toi... Rimpinen voi itse asiassa olla AHL 1, mä tykkään tosta noin. Ja sit mä vaihdan ton Lankisen jonkin muualle. Se Lankinen oli muutenkin lähdössä, jengi antoi Lankisesta tosi paljon noita vaihtopyyntöjä kesken kesän, niin mä luulen, että mä voisin nyt vaihtaa se. Ja sitten mä en oo käyttänyt näitä jengin puheita, siis koko vuonna. En koko vuonna, tai siis koko franchises oikeastaan puhunut joukkueelle. Niin nyt on ehkä se hetki, mä menen puhun jokaisen mun pelaajalle. Että GM Tammenpää, niin nyt mä oon epätoivonen. Mä tarviin nyt, että jokainen sitoutuu tähän paskakoutsin pelitapaan. Muuten me päästään eteenpäin. Se on omissa liikaa. Jep, mä toivon, että Lankinen ei viime kaudella voittanut matseja, niin mä toivon, että kukaan ei halua sitä Lankista enää. Siis ei herra jestas. Olisi varmaan pitänyt kesällä vaan hyväksyä se trade, mikä Lankisesta oli. Mulla ei jotenkin ollut igut siihen. Mut Lankinen, meet vaikka Anaheimiin johonkin 7. Siis mä haluun vaan eroon tosta Lankisesta. Ihan katastrofi, mä vähän hävin pelejä sen takia. Anaheim ylittää palkkakato, okei mennään sitten johonkin muualle, joka saa Lankisen otettua. Vaikka Buffalo, Boston, joku saa nyt ilmaisen Lankisen. Ehkä se lähtee jossain muualla. Katsotaan saanko mä 6 siitä. Lankinen 6, se meni läpi, noniin. Tällä mennään. Muokataan ketju ja sitten me laitetaan toi Blomqvisti tohon 2. Mä en tiedä pitäisikö mun muuttaa noita kenttiäkin jollain tapaa, mutta mä luulen, että mä ehkä jatkan samoilla kentillä vaan, koska oli ihan ok määrä kuitenkin kaikilla pisteitä, ja mä vaan puhun sitä, että nyt pitää vaan niinku, tähän pelitapaan nyt vaan pitää sopeutua. Tällä joukkueella oli ekaan 12 peliä 7 voittoa, niin tässä on jotain potentiaalia, jos kaikki nyt natsaa. Eli nyt käydään kaikki pelaajat läpi ja keskustellaan. Pelaaminen kaukalossa. Sopivuusjärjestelmä. Olofsson haluaa pitää oman pelin. Mä tiedän, tästä tulee kestää hetki, tässä on joku parikymmentä pelaajaa, mitä käydään läpi, mutta nyt mä teen tätä. Mä en ole tehnyt tätä muilla kausilla, niin nyt mä teen tätä. Nyt me tarvitaan tätä sopivuusjärjestelmää Eklundi. Kukaan ei halua sopeutua tähän. Jengi niinku mulla ei oo auraa tässä pukuhuoneessa. Mä oon menettänyt tän pukuhuoneen. Mä oon menettänyt fanit. Mä oon menettänyt kaikki. Ahokaan ei halua sopeutua järjestelmään. Veskarille nyt ei voi sanokaan mitään. Miten saa BA Pro-pelaajan liitettyä franchise-modeen? Mä vaan loin sen pelaajan. Noniin, no Kemmel, hyvä Kemmel, kakkosketju. Näin. Teen parhaani. Hyvä Kemmel. Just näin. Sori, mä sanon sitä Kemmeliä välillä. Se on vaan, mä aina sanonut Kemmel, niin se tulee sieltä itsestään. Mut Kemmel. Viktor Eklund, pelaaminen kaukalossa. Sopivuusjärjestelmään. Eklundikaan. No jo pahoin noi Eklundit. Ne on tommosia ylimielisiä ruotsalaisia. Ylimielisiä ruotsalaisia, ne ei halua sopeutua. Scheiffer, sä lähet ihan kohtaisesti jengistä pois, jos tää homma ei nyt parane. Siis saattaa olla ainoastaan faneen kanssa. Mä olisin oikeasti hakenut vaikka väkisin sulle joku trade pois tästä organisaatiosta. Sopivuusjärjestelmä Villanderille. Sekin menee läpi. No niin, nyt näyttää paremmalta. Eli kakkosketju. Näin. Okei, me saadaan jengille kemiaa nyt pikkuhiljaa joistain näistä pelaajista. Kemmelistä joukkojen tuleva isäntä ja johtaja. No ehkä niinku Kemmel on niinku antanut vähän siis näytti esimerkkiä pukuhuoneessa. Ja nyt jengi seuraa Kemmeliä. Sandin haluaa myös sopeutua tähän jengin pelitapaan paremmin. Tästä se lähtee. Ja McRoarty. Sopivuusjärjestelmä. Ei tuu. Mä edelleen toivoisin, että tässä pelissä olisi nappia, että voisit tehdä niinku kaikille kerralla. Olofsson, seuraava. Oisko nyt? Pelaaminen kaukalossa. Ai niin, no mä kysyin sulta jo. Ei mennyt läpi. Pelaat ei tykkää Tammenpäästä. No jotkut tykkää. Mä tiesin, siis oli hyvä haku se Kemmeli. Oi.
Meni jo. Meni jo. Sandin Pellikka. Eikö me Sandin Pellikalle... Ei itse asiassa puhuttu vielä. Se ei halua sopeutua. Mutta Sandin Pellikka pelaa jo hyvin, niin tää hyväksytään. Kemelille se rintaan. No ei turha. Sillä oli kyllä 25. Numero 25 ja A rinnas. Kyllä. Ja niin kuin alun perin. Niin kyllä me nyt ehkä annetaan se A. Se oli kuitenkin ensimmäinen, joka halusi sopeutua järjestelmään kanssa. Ja Kotkaniemi kanssa. Kyllä mä muistan nämä pelaajat, jotka nyt sopeutuu tähän coachin syystä. Ja jotka niinku luottaa tähän prosessiin. Eikä vaan niinku ylimielistele tuolla niinku nuo ruotsalaiset Eklundit. Sitten Betsin pingviinille viime yönä. No laittaisitko Betsiä tälle pingviinille? Hei. Ehkä kannattaa. Ei kannata. Pens aloitti muuten kauden hyvin. Kysyin eilen Huttiliveskin, mutta jos et ollut paikalla, niin kuka teidän mielestä voittaa Stanley Cupin? NHL just alkoi. Mielenkiintoinen kausi tulos. Sundqvisti, sopivuusjärjestelmä. No se sopii, loistavaa. Oliko Sundqvisti... Hetkinen. Pelasko se nelosta? Pelas. Nelosta pelas. Niin, se on totta. Eihän sitä voi tehdä kaikille samaan kuin... Kaikille ei voi antaa sitä samaa roolia. Jep, Colorado. Eilen kun kysyin tätä, niin... Siis Colorado oli varmaan se ykkösvalinta. Jos multa kysytään, niin mä oon ekaa kertaa mun elämässäni Toronton kelkassa silleen kauden alusta. Mitch Marner lähtenyt, niin nyt se tapahtuu. Trust the process. Kukaan ei usko enää Torontoon niin kuin Capsiin 2018. Nyt on se. Siis kyllä mä tiedän, että näillä viime vuoden franchisessa mä tein aina tän. Aina. Mutta ehkä tää voi ärsyttää tässä kuinka paljon aikaa tai periaatteessa vie silleen ns. Mutta kyllä tää nyt auttaa, jos me saadaan näitä kemioita. Ehkä jos tää nyt auttaa, että tää jengi rupeaa voittaa, niin mä rupean tekemään joka kausi. Kyllä mitä olemassa ollaan kenties menty, sitä enemmän jengi on halunnut sitoutua tähän näin. Kuka on mun paras pelaaja? Se on varmaan Victor Eklund tai Aho. Jompikumpi. Ja Välimäki. Loistava. Florida. Mut mä en usko Floridaan ilman Mä en usko Floridaan ilman Barkovia. Stars oli siellä. Stars on kyllä. Stars olisi mun kakkosvalinta Toronton jälkeen. Mä sanon, että se Coloradokin on kyllä todella kova. Yksi tädi. Juu, sinne neloseen vaan. Vegas Toronto-finaalit. Marner vastaan Toronto. Oi. Noniin, katsotaan. Aika moni loppujen lopuksi sit hyväksy. Kärkikentistä ei hyväksynyt. Kolmoskenttää mä sain +1. Miten neloskenttää mä en saanut plussaa, vaikka kaikki hyväksy pelitavan? Olipa hämärä. Pitäisikö Mikke jättää penkille? No, ehkä mä jätän. Pidetään se tosta noin. Ja pakkipareihin mä sain 2 plussaa. Okei, eli jotain boostia tosta nyt tuli. Katsotaan miten toimi. Ja sitten. Onks tää homma ollut koko aika kemioista kiinni? Sitten lähdetään simuloimaan lisää. Jos ei nyt rupea tulee voittoa, niin mun on varmaan pakko lähteä jollekin treidille. Siis se on epätoivosta tällä hetkellä, mutta... Mä en tiedä, olisiko mä jopa valmis siihen, että mä vaihtaisin tyyliin kaikki noin mun kärkipelaajat, tai noin mun peruseliitti, jotkut 88-pelaajat, siitä, että mä saisin yhden absoluuttisen starban. Kun tää jengi tarvii staraa. Tää jengi tarvii ehdottomasti staraa. Sieltä nyt tuli taas 2 voittoa, mutta mä haluan nähdä semmosen niinku putken. Täytyy sanoa nyt ihan meidän fanejen kesken, että mä en usko, että tällä jengillä on nyt what it takes. Tää näyttää mun huonoimmat jengiltä tähän asti. Nimittäin 11 voittoa ja 20 häviöä ja meillä on meidän ykköskierroksen varausta. Mä en pysty aloittamaan sitä totaalista rebuildia enää. Meidän on vähän niinku mentävä näillä. Okei. Coloradosta voitto. Mut nyt tapahtuu. Ei auttanut toi puhuminen joukkueelle. Päinvastoin. Jengi vaan rupes häviä enemmän. Sitten mennään kattoo vaihdettavia pelaajia. Onko jossain tänkkäys päällä? Ei me voida tänkätä. Me ei voida tänkätä, kun meillä ei ole varausvuoroja tälle vuodelle. Meillä on meidän ykköset seuraaville, mutta... Mä nyt jopa sanoisin, että mä teen mieluummin sen, että mä vaihan mun kaikki ykköset johonkin staraan. Siis ihan oikeasti. Se on nyt se, mitä mä haen. Jos mä löydän täältä jonkun. Mä olisin sanonut tällä jälkeen, että se Marner olisi vuosi sitten ollut, mutta mä en kyllä ihan nyt omalla egollani ota kyllä Marneri tähän jengiin, että se nyt on ihan 100 varma.
Ketään staroja ei ole saatavilla. No sit se hommataan vaikka väkisin. Muistatteko Matthew Knice? Viime vuonna kun yritettiin. Siinä voisi olla. Ehkä mä katon nyt ennen kuin mä katon jonkun starban täältä, tai teen jotain dramaattista, että ketkä on suorittanut. Eklund, Aho, ne on sitä piste per peliä. Mut Aho ja Eklundi, mun ykkös-kakkosentteri, sen lisäksi niin ei kyllä ihan hirveästi tehopisteitä oo jengillä. Plus miinus, kun katsotaan miinusta, niin Olofssonin tilalle tarvis kyllä jonkun ykköseen. Näin se vaan on. Sekin mitä mä voisin tehdä. Joo, hei, ei tarvi enää miettiä, mitä olisi joskus pitänyt tehdä. Mulla oli se visio, se ei onnistunut, sillä mennään. Nyt mennään eteenpäin. Eli otetaan laitan tähän nyt pöytään. Tää on se ratkaisu, mitä me tehdään. Ei tässä mitään rebuildejä enää. Meillä ei ole tämän vuoden ykköstä. Meillä ei ole aikaa rebuildaa. Me tehdään tämmönen juttu. Me laitetaan meidän ykköset tiskiin. Kuka haluaa meidän ykköset? Nyt ruvetaan... Nyt otetaan niinku väkisin joku. Me otetaan paras pelaajalle ykkösellä, ketä me saadaan. Se on nyt tää mun muuvi. Paras pelaajalle ykkösellä, ketä me saadaan. Koko loppu franchise mode ykköset. Monta kautta jäljellä tämän jälkeen. Tehdään se sama diili kuin viime vuoden franchises, että mä en saa vaihtaa näitä varausvuoroja sen jälkeen, kun mä lähden Pingvissistä. Eli. Onko tässä nyt niinku kaikki sitten? 5 draftia. Joo, tästä taitaa olla kaikki. Eli mä en vikavuoden jälkeisiä draftpikkejä ykkösiä saakkaan vaihtaa. Kuka haluaa mun ykköset? Ei kukaan halua mun ykkösiä. Jengi haluaa vaan seuraavan vuoden ykköset. Mielenkiintoista. Okei, no katsotaan. Näissä on silti paljon arvoa. Katsotaan joukkoja, jotka haluaa nämä mun ykköset. Ihan mielenkiintoista. What is possible? Täällä ei ole ketään hyviä Kälkärissä. Alright. Sitten. Seuraava. Carolina. Täälläkään ei ole kyllä varmaan ketään. Stankoven. Ei riitä. Se on ihan samaa kuin noi meidän muut. Täällä olisi Pedardi, mutta sitä me ei saada. Se on jo tehty. Colorado. Ei. Columbus. Mistä löytyy? Täällä on joku Kent Johnston. Ei. Se ei ole sen tasoinen pelimies, mitä me etitään. Täällä olisi Miro Heiskanen, Rantanen. Ne on kiinnitetty. Wyatt Johnston olisi vähän pienempi haku, mutta ei. Sider Edvinson. Mua edelleen kiinnostaisi se Sider Edvinson. Jumalauta. Lähetäänkö? Hei, nyt hommat seis. Mä lähden testaamaan sitä samaa tradea kuin viimeksi. Onhan se nyt varmaan mentävä ehkä läpi. Detroitilla on kyllä 21 voittoa ja 10 häviöä. Siis kuvitelkaa, tää voisi olla me. Edvinson vetää ihan jäätäviä tehoja tuolla. Noniin, Sider, Edvinson. Mä kokeilen vielä yhden kerran tätä tradea, voisiko tää mennä läpi. Sitten, otetaan pikku scoutti, miten tää Cypher on pelannut. Mä en jaksa tätä. Siis tää on ihan paska. Mitä me nyt tässä mietitään, että liikaa trade-arvoa? Siis tää on ihan paska. Me annetaan se pois. Ei mitään käyttöä tähän organisaatioon. Sundströmi, tässä on itse asiassa top 4 pakki tulossa tuolta Pelikansista. Meillä on scoutit tehnyt ihan hyvää duunia, otetaan se tohon noin. Me ei kyllä... Joo, ei me kyllä itse asiassa varmaan saada tota. No ihan, mä kokeilen vaan Cypheri ja Sideri. Sitten mä annan tähän jonkun kakkosen. Cypher, pelkkään Sideri, jos mä unohdan ton Edvinsonin. Mä otan Siderin vaan tosta Cypherista. Se on hylätty. Mä annan tohon pari draftpickiä vielä. Mä annan ton 6 tohon noin. Ei mene läpi. Kyllä Detroit pitää... Siis jengi on nähnyt, kuinka huonosti toi Cypher pelaa. Hylätty. Mä otan 3. Joo, no 1 mä annan. Siis tätä mä meinaan, siis toi on ihan perseestä toi Cypheri. Siis mun olisi pitänyt treidaa se kesällä. Alright, jatketaan meidän Starahunttia. Edmonton. Täällä olisi Draisaitl ja McDavid, niitä nyt ei saada mitenkään. Barkov, Tatsuk, ne ei halua pelaa täällä. Lundell on liian huono. Clark, no. Kusmenko ei riitä. Kaprizov ei halua muualle. Cole Caulfield, okei. Täällä on nyt ensimmäinen. 50 kaappia tehnyt viime kaudella. Mikä oli Montrealin rekordi? 20 ja 11. Vitsi, voittava pelaaja vielä. Mutta Montrealilla on hyvä flow. Mä en tiedä, haluaisiko ne lähteä vaihtaa Caulfieldia. Mutta me tarvitaan sniperi. Me tarvitaan joku starba tänne. Joku... Siis 50 maalin tekijä ollut tässä franchisessa aika hyvällä diilillä. Näin. Me laitetaan Caulfieldi tohon pöytään. Sitten me laitetaan täältä
Demidov on enemmän syöttelee. Me tarvitaan maalintekijä, kattokaa. Demidovilla on 8... Siis tää on syöttelee. Me tarvitaan maalintekijä. Caulfieldi. Ja Caulfield. Nyt pitää toivoa. Siis mä oon oikeasti valmis. Mä en tiedä... Jos Montreal kilpailee, mä en tiedä niinku, miksi ne hyväksyis tämän treidin, mutta... Mä lähden testaa mun näitä ykkösiä. Ykkösiä hivuttaa tänne näin. Patrick Laine on köyhemmien maalintekijä, mutta se ei ole tässä pelissä. Se tekee sen 30. Ja silloin no move clause. 4-1 tai 5-1 Cole Caulfieldista. Katsotaan. Gameplay only. 4-1 Cole Caulfieldista. Tuskin menee läpi. Joo. Ei kun Montreal haluaa voittaa. Tätä mä meinaan. Mun on ihan mahdoton saada ketään. Siis mun on ihan mahdoton saada tänne ketään. Scheifferi tohon noin. Scheifferi. Meidän pitää ehkä lähteä jollain vähän halvemmalla. Siis tämmösiä ei, ketä mä saisin, niin meidän pitää vaan nyt hyväksyä ehkä se, että se ei ole vaan niinku... It is not possible at this moment. Mä annan joku hyökkäjän tähän ehkä. Saatte ton McRoarty. McRoarty 4-1 Caulfieldi. Ei. Me ollaan jumissa. Me ollaan jumissa tämän joukkojen kanssa. Se on se tilanne. Se on se tilanne, mikä tässä nyt on. Jos meidän 4-1, ei riitä. Jesper Bratt, no se olisi aika sama, mutta se olisi 31-vuotias. Silläkin on 14 kaappia. Scheiffer ja 1 Hudsoni. Ei itse asiassa huono haku. Ei itse asiassa huono haku ollenkaan. Scheiffer ja Hudson 1. No itse asiassa mä vähän tykkäsin tosta hausta. Katsotaan, saataisiin pakit täältä. Eli Scheffer. Onks mulla sitten vasempia pakkeja vaan? Sandin. Niin no Schefferhän pelaa vasemmalla. Hemmetti. Mä saisin sen Hudsonin sieltä. Me päästään eroon tosta Schefferistä. Eli Hudson. Se on 90 overall jo nyt. Pelaa sitä vasenta pakkia. Vaihtoarvo on aika sama kuin Schefferillä. Katsotaan noin. Vaihtoarvot. Mä kokeilen 2 tähän näin, jos se menisi läpi. Oli hyvä haku sieltä chatilta. Couchi GMiltä. Hyvä haku. 3. Ei. Ne suuttuu. Mä luulen, että mun pitää antaa 1 tähän. Mutta mä oon ehkä valmis siihen. 2. 3 ja 2 Schefferi. Ei. Mä oon valmis nyt tähän. Tää ei etene mihinkään, jos mä teen näitä moveja. Ensi vuoden 1. Is it time? Mä kokeilen ja katsotaan sitä seuraavaa. Ihan varan vuoksi. Ei mene läpi. Ei mene läpi. Eli jos mä laitan 1, sit mä laitan... Siis alku GM-muodosta me saatiin kaikki meidän treidit läpi, ja nyt me saadaan enää mitään. Noin. 1 ja Scheffer. Noniin, no nyt rupes tapahtuu. Nyt rupes tapahtuu. Hudson joukkueeseen. Jotain muutosta. Me saatiin hyökkäävä pakki. Näin. Scheffer pois. Se on ollut ongelma täällä jatkuvasti. Sitten. Lisää ongelmapelaajia pois. Lisää ongelmapelaajia pois. Tästä nämä movit lähtee nyt. Me annettiin meidän 1, mutta me saatiin muutoksia. McRoarty, siellä olisi Viigari, Anderssoni, Samula, Gravesi. Pakkeja olisi paljon tarjolla. Mä haluan kyllä hyökkäjän takas tästä McRoartysta. Etän McRoartylle joku hyökkäjä. Hyökkäjä trade. Hei, kyllä täällä on apulais-GM:iä syystäkin. Eli McRoarty ehdottomasti nyt johonkin hyökkäjä. McRoarty oli kyllä pelannut ihan ok. 21 pistettä 33 peliä. Ehkä se McRoarty ei ole niin pakollinen. Nyt vielä hei. Tästä kun me päästään... Nyt jos me päästään meidän lopuista 1 eroon. Tää rebuild on mennyt jo tämän jengin kanssa. Me ei pystytä rebuildaa enää. Meidän 1, tiedätkö, it's gone. Rebuild is gone. Rebuild is gone. Nyt meidän pitää väkisin tradeen kautta, free agencyn kautta, moveen kautta jotenkin nyt finessaa itsemme playoffeihin ja kilpailevaksi joukkueeksi. Joo, ei ole Hudson supertähtiä, mutta se on jotain. Se toi jotain eroa tähän hommaan nyt. Sitten mä tiedän kun mä oon kattellut näitä jengejä, että täällä Tampas olisi siis ihan sikana jengiä. Täällä olisi ihan sikana jengiä. Eli täältä kaikki kenttäpelaajat. Raiden pointti olisi esimerkiksi, mutta se on 33 jo. Ei ehkä sovi tähän. Sitten. Hageli. No Hagel voisi olla 31.
Ei oo mikään niinku superstara, mutta piste per peli. Mutta ehkä sitä, mitä mä luulen, että tää jengi tarvii, mikä oli siinä yhdessä vaiheessa, oliko viime jaksossa, kun mä yritin Matthew Knicea. Siis Knice tekee franchise-modissa piste per peli tahtiin, se on voimahyökkääjä. Meillä ei ole voimahyökkääjä meidän kärkijengessä. Se voisi tuoda hyvää pluskemiaa tähän näin. Pystyy myös pelaamaan kakkosta. Siis Knice 2-1. Voisiko tää mennä läpi? Piste per peliä ja se ei kyllä mene läpi vielä, koska vaihtoarvo on aika 50-50. Jos me saadaan Knice tähän nippuun, niin... Näin. Mä oon miettinyt liikaa näitä pikkejä, en mä tiedä. 3, ei mene läpi. Mä heitän 2 tohon. 1, 2, ei mene läpi. Mä heitän tähän 3. Veskari vaihtoo, sekin vielä. Onko Wallsteadikin aika tullut? Is it time? Was it time? Is it time? 3, ei vieläkään. Mä heitän toisen 2. Mä annan 3 ykköstä, jos ei muuta. Nää Knaisin tasoiset pelaajat on semmosia, mihin meidän pitää tyytyä, kun me ei saada niitä absoluuttisia staroja. Niin näitten kaa pitää nyt mennä. Ja parantaa jengiä. 1, Matthew Knice. Hylätty edelleen. Mä heitän 3. Tai 2, ihan sama, 2 vai ne. Sekin on hylätty. Mä en sais Matthew Knicea chatti. Joku hyökkää vaihdos, joo. Niin pitää laittaa, kun ei enää hyväksy tätä muuta. Eli Toronto kyllä näkee Knicesta tulevaisuutta. Täällä ei ole ketään. Ei ole ketään tulossa takaisin. Olofsson olisi pelannut ihan hyvin. Aho ei lähde mihinkään, se on joukkojen kapteeni. Kemmel, Olofsson. Olisiko toi Ungersörm? Sillä ei ole kyllä ihan hirveästi vaihtoarvoa. Toronto vaan vittuilee mulla. Mä annan mun kaikki loppu ykköset nyt. Eiks mulla ollut 1 vielä jäljellä? Eli jos draft ei... Venää mun pitää laskea. Draft ei oli jäljellä 5 tän jälkeen. Mitä mä pääsen vetämään, eikö niin? 1, 2, 3. Niin mulla on 1 pikki vielä, mitä mä voin käyttää, eikö? Kun mä vaihoin 1, niin mä voin nyt vaihtamasta 4. Joo, eli mulla on 1 pikki vielä tässä franchisessa, mitä mä voin vaihtaa ykköseltä. Eli 3-5 on meidän viimeinen vuosi, mistä me voidaan treidata. Eikö se ole just näin? Joo. Juuri näin. Otetaan vielä toi 3-5-1. Olin. 4-1 Matthew Knice. Aivan uskomatonta. Siis aivan uskomatonta, että toi ei mene läpi. Mutta tää on niin tärkeä tässä pelistä, että toinen joukkue haluaisi niin ne pelaajat, mitä sä oot vaihtamassa. Se on vaan niin iso juttu. Olofsson -10 tässä jengissä. Ei ole kyllä ihan lähtenyt. Haluaisiko ne Olofssonia? Ne sais Olofssonista jonkun pelaajan ton Knicen tilalle niin kuin tohon kokoonpanoon ainakin. Joo. Ei kyllä. Meidän pitää mennä vielä alemmas kuin Knice. Tää on se... joo. Kyllä. Tässä on se tilanne, missä ollaan. Kukaan ei halua näitä meidän ykkösiä. Eli joku muu tarvitaan. Onko chatilla vinkkejä? Nämä ykköset menee nyt johonkin. Mutta mihin ne menee? Hintsiin. No mut ei hintsi. Siis hintsillä on no move clause. Te otatte noita no move clauseja. En mä Tammenpäällä on max trade value. Se pitää olla huonompi trade value kuin Matthew Knicella. Thompson. No mut Thompsonilla on isompi. Thompson on sama juttu. Jos me ei saatu Knicea, me ei saatu Thompsonia. Vancouver. Aho ja Eklund Betsy. Ei mene läpi. Roslovik. No mutta Roslovik on taas sit liian huono pelaaja. Mä lähtisin myös hakemaan sitä ykkösveskaa. Joo. No se on kas toinen juttu. Enää nyt. Mitä jos mä laitan? Hetkinen, Toronto. Torontohan on aina tarvinnut ykköskassaria. Toronto on aina, ja ne haluu Wallsteadi. Ketäs siellä olisi takaisin? Stolarsi. Ei saakeli. En mä kyllä voittaa. Tää menee kyllä ihan lähtee ihan lapasesta. Menee sit jos laitat ykkösiä. Mut Eklundit ja Aho. Ei. Mä en oo valmis tohon tradeen. Mä etin nyt eka sen ykkösen laiturin sinne Olofssonin tilalle. Trevor Segras. Olisiko vihdoinkin aika Segrasilla niinku nousta siihen rooliin, mihin jotkut sitä on niinku pohtinut. Se on tehnyt 30 kaappia viime kausina. Et ei ihan mahdoton missään nimessä. Mutta en ehkä Eklundeen viereen, niin vähän. Se olisi ollut ihan täydellinen Eklundeen viereen se Matthew Knice. Lähteekö McRoarty jo? Ei, ja mä en usko, että McRoarty lähtee, koska McRoarty on itse asiassa pelannut ihan ok.
Tästä jaksosta tulee itse asiassa vähän pidempi kuin noista edellisistä, kun nyt tähän moveen niin paljon, mutta eihän se haittaa niinku ollenkaan. Jack Hughes. Ei riitä. Siis ei meillä riitä siihen, me ei saada sitä. Se pitää olla puolittainen pelaaja vaihtoarvo, että me voidaan saada se. Se on se tilanne tällä hetkellä. Siis Suzuki. Mutta Suzuki on sentteri sitten. Slavkovski voisi olla ehkä semmonen niinku helpompi saatava. Ja ykköskenttää semmonen 60 pisteen äijä. Ja mun ei tarvitse sit ehkä ihan niin paljon Slavkovskista antaa. Ja sit mä rikkoisin vähän tota Montrealia, joka on kuitenkin pärjännyt. Ja se mä annan niinku 2-1 Slavkovskiin. Eli 2-1 Slavkovskiin. Menisikö toi läpi? Siis saattaa mennä. Slavkovski on vähän niinku pirkka. Se on vähän niinku pirkka Knaissi. Näin. Eklundit on laitureita. Toinen on sentteri. Toinen pelaa mulla keskellä. Fanit haluaa jo kautta eteenpäin. Joo, mä tiedän. Mennään nopeasti tää. Eli 3 tähän Slavkovskin kaa. Ne haluu jonkun pelaajan tohon kylkeen. Mä heitän ton Unger Sörmin. Tai ne haluu Olofssonin kanssa. Mä heitän mieluummin Olofssonin kuin Unger Sörmin. Sekin on hylätty. Ja mä heitän tähän vielä. Jos mä annan 1 kakkosen, niin se nyt luulisi niinku riittävä. 2 tohon. Ei sekään. Siis tääkään ei mene läpi. Siis tää on ihan uskomatonta. Siis joo, pitäis mennä eteenpäin. Mä nyt yritän tehdä tälle jengille jotain. Mä saatana hermostun täällä. Tää on vaikein tilanne, myös mä oon ikinä ollut franchise-modessa. Mä tiesin, että tää tulee olemaan vaikea tää franchise. No Arsi Lehkonen, no joo, tässä on nyt ainakin pelaaja, joka me saadaan. Tää oli trade-listalla aikaisemmin. Me saatais joku parempi siellä ykköseen kuin toi Olofssoni. Jos Carolina halus vaihtaa Arsi vaan yhteen ykkösen. Eli 1 ja sit mä heitän tähän ton Olofssonin kylkeen. Nyt mä annan kyllä ihan liikaa. Tää on kuitenkin Arsi Lehkonen, mistä me puhutaan. Ei me puhuta mistään Starvasta. 1 ja 3. Lehkoseen. Ei mene. Joo, sit mä menen vaan silloin Olofssonilla ja 1 ja annan olla. Näin. Mennään tällä. Joo, se on hyväksytty. 1 joudettiin antaa Arsi Lehkosesta, mutta tää nyt on mitä se on. Ainakin meidän jengi nyt parani jollain tapaa. Tää on niinku ihan uskomatonta, kuinka vaikea tätä joukkojen parantaminen on. Se on ihan uskomatonta. Ja näin. Joukkueen kemiat on mennyt minimiin näköjään, otetaan parhaat kentät tähän. Meidän pitäisi varmaan näitä kenttiäkin vähän muuttaa. Eli Eklundit pysyy kyllä yhdessä, mutta sitten se mun visio on ollut laittaa tähän toi Lehkonen, oli laittaa tuohon 1. Katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan mitä tapahtuu noilla bitjoilla. Sitten Burakovski, Kotkaniemi, Unger Sörym ja sitten tää 4 on ollut sama koko kauden. Niin sen voi pitää, eli Sundqvist, Granlundi ja toi Bjugstad. Näin! Ois varmaan Olofsson 3 riittänyt. Niin. Niin varmaan olis. Sori, GM on hajonnut aivan täysin kasetti tässä jaksossa. Hudson Villander saa itse asiassa +3 ykköspari. Okei, eli Hudson on pikku lisä tohon. Laitan Pickeringin tohon välimäkeen vaan. Vaikka se on oikeassa elämässä. Niin se on. Okei. Noniin, mutta jotain muutoksia kuitenkin. Waste nyt pysyy vielä. Eli Eklund, Lehkonen. Lehkonen muuttuu tohon Olofssoniin. Ja sitten Hudsoni muuttuu Scheifferiin. Katsotaan, miten tää parantaa tätä joukkuetta. Jos parantaa ollenkaan. Tosiaan meillä ei ole tämän kauden 1, niin oli pakko tehdä jotain. Sitten mennään. Mennään tonne vaikka trade deadlineille. Mä voin lopettaa simuloidin aikaisemmin, jos on tarvetta. Nyt on isot seuraavat pelit. Me hävittiin ensimmäinen matsi Ottavalle. Seattlelle häviö, Islandersille häviö. Oh my god. Noniin, no sieltä tuli kolme ottelun voittoputki, mutta tätähän tää jengi on tehnyt niinku koko aika. Ihan alusta asti. Eli ollaan voitettu matseja, niinku väliin noita voittoputkia, mutta sitten tulee niitä 5 ottelun häviöputkia, niin sitten ne niinku balanssoi itsensä. Veskari vaihtoa. Mä luulen, että se on seuraavan kauden hommia. Mut jännä, että Wallsterkin on franchise-veskari, mutta senkin vaihtoarvo ollaan tänkätty kyllä ihan täysin. 17, 25 ja 2.
Ei vaikuta playoff-paikkaa kauhean todennäköiseltä. Mä teen seuraavia muutoksia siinä trade deadlineilla. Katsotaan mikä tilanne on silloin. Voidaan katsoa trade deadlineilla sit tarkemmin kanssa tätä joukkoa ja vähän tilastoja. Dallas Stars on erottanut päävalmentaja Radek Holik. Mennään katsomaan minkälainen coachi, koska meillähän ei ole hyvää coachia tällä hetkellä. Ehkä me ollaan tuon treidin jälkeen ihan pikkasen paremmin pelattu, mutta ei nyt niinku ihan kauheasti kuitenkaan. Palkataan henkilökuntaa. Eikö Wallstead ollut ihan kuraa monessa NHL:ssä jo? Hei, se vei viime vuonna meidät Montrealin kanssa Hei! Kattokaa! Heinz 59 joukkojen sopivuus. Sieltähän me Dallasista otetaan coachin. Noniin, ehkä vähän valoa tunnelin päässä. Wallstead vei viime vuonna meidät Montrealin kanssa Stanley Cup-finaaleihin. Kyllä mulla on tietty luotto siihen, vaikka se eri peli olikin. Valmentaja henkilökunta. Näin. Eli annetaan tälle Svoballe. Se menee AHL maalivahtivalmentajaksi. Näin. Kopitar ottaa roolin vaikka tosta väliaikaisen NHL-valmentajana. Ja sitten mennään katsoa täältä. Palkataan henkilökuntaa. Ja sen olisi nyt puoliväkisin hommataan tää Heinz. John Heinz tähän organisaatioon. Eli tarjotaan sille vaikka, mulla ei ole kyllä budjettia. Mutta mä en tiedä, mun mielestä tässä pelissä pystyy tarjoamaan budjetin yli coacheille. Annetaan Heinzille tohon noin. Näin. Okei. Katsotaan jeesiks tää joukko, että millään tavalla. Meidän coachikin putos AHL:n niinku maalivahtivalmentajaksi, mutta ei toi Kopitar huonommin voi coachaa tossa pääcoachin paikalla väliaikaisena. Jes, noni! John Heinz, me saatiin A-coachi. Voidaan katsoa sen kemiat myöhemmin, että mitä se matchaa meidän jengiin. Mutta toi nyt pitäisi parantaa ainakin jollain tapaa. Hävittiin kyllä ekalla uudella coachilla heti 6-2 Floridalle, että ehkä ei kuitenkaan. Muistan Karler. Eki pois Pesonen tilalle. No nyt on kyllä jo. Nyt on surullista. Nyt on surullista. Okei, mutta hei, viimeisen 4 pelin 3 voittoa. Onks chatis uskojia? Onks chatis uskojia vielä pudotuspelipaikkaa? Onko uskojia? Vai onks jengi silleen, että game over? Jos me vedetään joku aivan uskomaton loppukausi, niin tässä olisi chanssi vielä. Uudella coachilla ja kaikella. Mutta nyt niitä voittoja pitäisi ruveta kyllä tulee. Mutta me saadaan nyt vähän enemmän pisteitä. Nyt vähän enemmän pisteitä tulee. Ei. Mä osoitan teidät vääräksi. Tää Pittsburgh Penguins nousee vielä pudotuspeleihin. Uskokaa tai älkää. Siis nyt mä näen valoa tunnelin päässä. Me saadaan nyt pisteitä niin kuin joka matsissa. Toskin tuli häviö mut jatkoajalla. Ja me otetaan Vegas ja San Jose molemmat. Just näin. Hei nyt mä kato. San Joselle me hävittiin, mutta nyt mä kato. Joukkuetilastot, me ollaan parannettu. Siitä. Eli jos me mennään itäiseen konferenssiin. Mikä täällä on tilanne? Sori. Eli siis Metrohan me ollaan. Metron divisioona. Meillä on 57 pistettä. Philly on 9 pistettä meitä edellä. Philly on 9 pistettä meitä edellä viimeisellä playoff-paikalla. 9 pistettä. Uskotteko kotona? Siis uskotteko kotona? 9 pistettä. Me nousta 20 peliä, hei. 20 peliä. Ihan hetki, pieni mä otan tästä. Uskotteko kotona? On liikaa. En mä usko, että on liikaa. Mä luulen, että tässä on vielä chanssi. Tässä on chanssi, chatti. Tässä on chanssi. Believe me. Trust me. Trust the vision. Ei miksi muuten, Venäs, mä yritän saada mulla hävis äänet jostain sit kuulokkeesta, niin mä yritän saada nää pois. Tai takaisin. Pelaako nyt? Okei, no mä en kuule ääniä, mutta te kuulette varmaan noin kaikki. Kaikki, niin se on tärkeintä. Alright. I believe. Uskomatonta. Just näin. Chatissa on vielä uskojia. Lehkosen johdolla. Eklund -11. Aho -9. Lehkonen +5, mutta tuonut plus pelaamista tuohon ykkösketjuun. 19 pistettä 28 peliä.
Kemmel 39 pistettä, Eklund miinus 12. Mä luulen, että toi ykköspari, siis selkeästi toi ykkösketju ei ole meillä mikään paras. I was here, nimenomaan, I was here. Nyt lähtee. Jos pääsette, niin ryhdyn Toronto-faniksi. Okei. That's a deal. That's a deal. Me päästään. Aho. Ykkösketju. Eklund kakkosketju. Pieniä muutoksia. Me laitetaan nyt. Saataisiko me Suomi-kenttä? Lehkonen, Aho, Kemel. Just näin. En mä tiedä, onko meillä kyllä järkeä nyt, kun meidän jengi on voittanut viime aikoina. Mä kyllä itse asiassa luulen, että noilla ketjuilla me päästään playoffeihin. Mulla on visio. I trust. Tää oli kuitenkin +1 tää ketju. Joo, mennään tällä. Come on. Ja trade deadline on seuraava. Mä vannon, että tää jengi menee playoffeihin nyt. Puhutaan nysvääminen ja vitsi selittely. Ja nyt me mennään vaikka väkisin sinne pudotuspeleihin. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Me ollaan ostaja. Avaa viimeinen vaihtopäivä. Ketäs tää? Oisko täällä vielä hankintoja? Byfieldi on... Oi. Tää on just se nimi, mitä me halutaan. Byfieldi. Voimahyökkääjä. 16 millin pahvilla mua ei edes kiinnosta. Siellä on 53 pistet 63 peliin tällä hetkellä. Parempi kuin vaan hyväksyy tosiasiat. Hei, nyt loppuun. Nyt asennetta tähän meininkiin. Vitsi. Come on. Nyt mennään. Pitääkö Eklundit rikkoa? Me halutaan tää tänään. McRoarty. McRoarty, Byfieldi. Sitten mulla oli niitä ykkösiä vielä. Ja mulla on palkkakatostilaa. Tän takia mulla on tässä palkkakatostilaa. Mulla oli näitä ykkösiä jäi. 16 millin diili. Ne haluu eroa sit 16 millin diili. Mut me ollaan epätoivoinen pels. Me otetaan vastaan se 16 millin diili. Me halutaan tää tänään. Me otetaan tää tänään. McRoarty 2-2. Tää menee läpi kuule. Noin! Come on! Ja Byfield on täällä. 2-1 ja McRoarty. Quinton Byfieldi. Se olisi varmaan mennyt itse asiassa, nyt kun mä mietin, niin pienemmälläkin läpi. Mutta ei mitään, hei. Noniin, yes. Onks meillä 1-1 enää jäljellä sit loppufranchiseksi? Mut saatiin Byfield. Tää jengi menee playoffeihin. Ja se oli liian hidasta aikaisemmin jaksossa, niin nyt ei oo ainakaan. Quinton Byfield astuu siihen niin ykkösketjuun. Ai että. Laitetaanko Eklund, Byfield? Onks Byfield hyvä sentteri? 75 aloitukset. Paljon tuolla toisella Eklundilla oli. Näin. Jes, nyt rupee olla sitä meininkiä. Kemel 1, Byfield ja Eklund. Mä rikon Eklundit nyt. Ne pelaa +-miinusta. Niin mä en nyt kattele sitä enempää. Sitten me otetaan kolmoskenttä, pysyy samana. Burakovski tohon noin. Saadaan toi +-miinus veke. Sitten Sundqvist. Me laitetaan tänne. Kapanen on meidän vaihtopelaaja. Me heitetään tänne nää Granlundi. Miksi Sandin Pellikka ei ole kokoonpanossa, coach? Minkä takia? Mikä järki tässä? Noin. Sandin Pellikka. Noin. Siihen niin. Ja nyt. Nyt on aika. Mä annetaan mennä coachin näillä YV-ketjuilla. Mun omat ei selkeästi ole toiminut. Nyt mennään. Byfield, Kemmel, Eklund. Eklund, Aho, Lehkonen. Ja sit lähdetään. Oli paska trade. Hei nyt, mua ei kiinnosta yhtään tommonen huutelu. Nyt me lähdetään suorittaa. Sitten me otetaan, joo, Kemmel on itse saanut se apu, tai ton A-rintaa. Ja 20 peliä aikaa pudotuspeleihin. Easy time päästä sinne pudotuspeleihin. It is. Easy time. Sieltä. Ensin Florida ja Carolina voitto. Come on chatti. Sieltä Islanders ja häviä. Boston. Voitto. 30, 31 ja 5. Me tullaan täältä. Me tullaan niin kovaa sinne playoffeihin. Ja näin. Montreal voittoi satelee. Toronto. Onko? Ei häviö. Washington. Ja come on. Ja tästä se lähti. Me ollaan niin playoffeissa, äijät. Mä puhun tän toteen. Me ollaan niin playoffeissa. 33-3. Noin. 34, 33 ja 5. Otetaan väliaikatsekki. Vitsi, tuolikin menee täällä. Noniin.
jengi on jo enemmän varsinaisen peliajan voittoja kuin häviöitä. Me ollaan Islandersista 7 pisteen päässä. On. Tai Devilsistä, anteeksi. On kovatasoinen metro tänä vuonna. Mitäs toi itäinen? Onks meillä niinku villikortillekaan mitään jakoa? Ei, se on se 7 pistettä, mitä me ollaan perässä. Meidän pitää oikeasti voittaa melkein joka matsi. Mutta ei mitään, mä uskon. Joka matsi voitetaan. Ei se auta. Jos joka matsi pitää voittaa, niin sitten me voitetaan joka matsi. Ei siinä sen kummempaa chatti. Ei siinä sen kummempaa. Me otetaan tää tänään. Me halutaan tää tänään. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Peli kerrallaan mennään. Dallas Stars, ne ei ole edes pudotuspeli paikalla. Wallsteadilla on 92,2% tällä kaudella, ei ollut veskarista kiinni. Kiva jäädä parin pinnan päähän. Noniin, Dallas. Kamo, me tarvitaan tää voitto. Sieltä tulee. Ja 3-0 johto! Ja 4-0. Tää jengi, tää menee sinne. Näin. Ja St. Louis seuraava. Jatketaan. Ensi kaus on sun. Tää kaus on mun. Ei mitään ensi kausia. Tää kaus on mun. Ensi kaudellekin näyttää hommat hyvältä, mutta tää kaus on mun. Ja sieltä 2-0 johto. Kattokaa nyt tätä jengiä. Ei tää päästä maaleja enää loppukaudesta. Sieltä seuraava. Nyt on iso hana päällä. 36-30. Siis tää jengi, kun olisi ollut koko kauden, niin... Ja sitten Edmonton Oilers 56 voittoja tässä vaiheessa kautta. Ja me tullaan voittaa ne. Me tullaan voittaa Edmonton. Ne on ykkösenä tehdyissä ja päästetyissä maaleissa NHL:ssä. Mut ne ei oo Pittsburgh Penguins. Ne ei oo uusittu Pittsburgh Penguins. 3-1 eka erää. Ai saatana. Nyt mennään kyllä hitaasti. Niillä on 20 vetoa enemmän kuin meillä. Noniin. No ehkä Edmonton. Tai Edmonton taisi olla vähän liikaa nyt meille Penssille vielä haukattavaksi. Okei, ei se mitään. Sitten on seuraava. Vancouver. 45 voittoa. Tääkin on playoff-joukkue kyllä. Ässät 2013 remake. Miten se St. Louis 2019? Ne oli NHL viimeisiä ja sieltä ne nousi. Kamo. Nyt. 1-0 Burakovski. Tärkeä maali. Java. Me tarvitaan tää voitto. Tätä ei voi kyllä antaa vihulle. Ei, se oli... Joo, ei Eikö riitäkään? Ei riitä. Mennään ottava peli. Ihan normisti vaan. Me tarvitaan ihan pakko voittaa. Mä en tiedä, voidaanko päästä playoff. Jos me voitetaan loppupelit, niin pakko olla joku chanssi vielä. Ottava, voitetaan. Ehkä pieni toivo. Joo, Byfieldin tulo kyllä toi vähän meininkiä tähän meidän jengiin, kun me voitetaan pelejä. 79 pistettä Columbus. Se on vieläkin 7 pisteen päässä. Mutta meillä on peli vähemmän. Eli jos me voitetaan, me ollaan 5 pisteen päässä. Ja sitten olisi 4 peliä jäljellä. Luottakaa! Siis, you got to believe! New York Rangers. Nyt coachi. Nyt niinku... Heinz. Nyt... Jostain ne sankaritarinat, tiiäksä, ne lähtee sieltä pohjalta. Tästä tää lähtee nyt. Jää-ajan jakaminen. Nyt laitetaan... Joo, kyllä. Hyökkääjät. Nyt pelaa kärkihyökkääjät. Panostus parhaisiin. Näin. Ja sit puolustus sama. Panostus parhaisiin. Mä haluan nähdä kertaakaan välimäkeä. Välimäkeä siellä Topi Niemelän kanssa. Päivällä eteenpäin. Rangers vastassa. Voitetaanko? Voitetaan! Ja toivo elää! Toivo elää! Me ollaan 5 pisteen päästä playoff-paikasta 4 ottelua jäljellä. 4 ottelua jäljellä. Jos me voitetaan jokainen ja saadaan vähän apuja muilta, niin... Ensimmäinen erä. Se oli siinä. Se on pakko olla siinä. Me voitetaan enemmän pelejä, kun mä emme simulaatioihin. Caps, Buffalo vastas. Koko aika playoff-jengiä vastas. Ei se auta, nää pitää hoitaa. Ehkä voi olla toivo vielä, en mä tiedä. Onko tässä toivoa? Buffalo. Mä tein liian myöhään. Jos toi Byfield olisi ollut aikaisemmin saatavilla, me voitettiin Buffalo. Rangers. Voitetaanko? Rankkari häviö. Kauden viimeinen matsi.
Niin. 5 pistettä vajaaksi. Se oli liian huono se alkukausi. Mut loppukaudesta jengi näytti jo elon merkkejä. Päästään 40 voittoon, mutta se ei riitä. Ja jälleen kerran Pittsburgh Penguins ei pääse pudotuspeleihin. Tämähän on totaalinen farssi. No mutta Quinton Byfield, mä annoin sit 2-1, mä vedin sen liian hätäisesti, mutta joo, oli meininki päällä. Mä olisin varmaan saanut sen halvemmalla, mutta joka tapauksessa Byfieldihan oli niinku aivan uskomaton. Siis plus 21 ja siis kattokaa nyt, 15 pistettä plus 10 20 peliä. Herran jestas, paljon täällä oli diiliä jäljellä? Niin sillä oli vaan vuosi jäljellä diiliä, niin se ei edes haittaa niinku pidemmän päälle tätä palkkajuttua. Aho kyllä joukkojen kapteenin, pitäis parantaa. Sebbe hei, 3 kautta penssissä ja ei oikein lähe. Ei kaudellakaan yli 70 pistettä. Eki ulos. Oi, Eklundit ei toimi kimpassa, se nyt tuli nähtyä. Pitääkö jopa kaupata toinen niistä? Lehkonenkin oli hyvä ja Hudson oli tosi hyvä lisä. Me päästiin nyt jenginkaan johonkin ja nyt suunta on selkeä jatkos. Me ei enää mennä kertaakaan draftin kautta. Eli Pens-faneille on positiivista se, että me kilpaillaan joka vuosi. Että ainakin jotain jännitystä tulee playoff-paikasta sitten. Ja hei, Wasted, 31 voittoa, 92,4%. Taisi olla ihan NHL:n parhaita veskareita. Wasted taisi olla iso syy, miksi me oltiin, ne on lähellä playoff-paikkaa. Loppujen lopuksi. Sebelle mono. Haluuks jengi Aholle mono? Mä laitan chattiin kyselyn vielä tähän jakson loppuun. Starta Paul. Onko Aholle fudu? Onko joukkojen kapteenille? Joo vai ei? Onko Sebbe tommonen? Eiks riitä? Eiks riitä Sebelle? Eiks riitä Sebelle? No, mä jätän vielä jakson. Tosiaan meillä ei ole mitään varausvuoroikaan, niin draftissa ei nyt ole mitään kiinnostavaa. Mennään varaustilaisuuteen, katsotaan mikä jengi voittaa. Mä sain nyt ensi kaudeksi kyllä niinku... Toi antoi mulle positiivista vibaa, että me oltiin kuitenkin NHL:n parhaita joukkueita trade deadlinein jälkeen. Sen jälkeen kun Byfield tuli, niin me niinku oikeasti voitettiin 70% matseista. Eli se oli hyvä merkki. Pelaajan tavoitteet olisi hyvä laittaa, se on totta. Aho ykkösketju. Sebbe, 73% haluaa Aholle mono. Oikeasti, joukkueen kapteeni. Tiedätkö, mulla on vaan paha. Sebbe Aho mun Matthewsin kanssa mun lempipelaaja. Mun on tosi vaikea niinku treidasta tästä jengistä. Ja se on vaan, tiedätkö, Aho on tosi lähellä sydäntä meikällä. Niin mä luulen, että me nyt mennään Ahon kanssa. Ehkä se on se ykkösen rooli sitten, mistäkin puhuitte. Edmonton Oilers. Stanley Cup -mestari, se nyt ei ole yllätys. 118 miljoonaa oli palkkakatossa, oli taas pari miljoonaa noussut. Ei taida vaan GM:llä riittää. Oi. No joo, ei nyt chatti ihan honest face to face tähän. Honest face to face. Mulla ei ole riittänyt tässä franchise-moodissa. Mulla ei ole riittänyt. Mä en ole tarvittava. Mä hyväksyn nämä vihameilit. Mä hyväksyn. Mä hyväksyn ne kommentit, että Eki pitäisi saada monoa. Näin se on. 5 kautta, 0 playoffeja. Legendat lähti pois turhaan. Traidettiin Crosbyt, Malkinit ja mitä on tullut vittu takaisin. Ei tää niinku... Ja GM kävi kuumana tän jakson. Siis kävi kuumana. Tää menee mullekin tunteisiin. Ei niinku viime vuoden menestynyt GM Toronton, Montrealin, Northern Lightsin, Chicagon kanssa, niin ei oo tottunut tämmöseen. Ei oo tottunut tämmöiseen, että me ei päästä playoffeihin. Niin, tätä se Pisoni on ollut sun mentoja. Tää live loppuu nimittäin ihan justiin. President's Trophy ja Stanley Cup Edmontonille. Mehän nähtiin loppukaudesta. Artros, Hartti, McDavidille. Me voidaan mennä katsoa sen pisteetkin. Hughes Norrikselle. Hughes Norrikselle. Norris Hughesille. Ei helvetti, mä luon offline. Vesna Skinnerille. Broberkki, Bill Masterton, Jack Adams, Blashill, Beniers, Selke. Mut chatti, tää tuntuu vielä paremmalta. Tää tuntuu niin paljon paremmalta sit, kun me voitetaan se Stanley Cup tällä jengillä. Siis oikeesti. Mä vannon teille. Siis 4 kautta aikaa. Siis
Jollain ihmeen kaupalla me pystytään siihen. Me pystytään siihen. Okei, meidän joukkojen pisteethän me katsottiin, mutta katsotaan tää koko NHL, niin nähdään vähän. Voidaan vähän skauttaa koko liigaa, että mitä siellä tapahtuu. McDavid ja Draisaitl. Ei ihme, että ne voittaa. Tää Fedorov, Bedard kaksikko täällä Chicagoski aika hyvä. Fedorov oli ekan kauden eka pikki. Nikolai Fedorov tuolla 96 overall jo. Tuolla Chicagossa. Matthews 62 kaappia. Se mikä mua kiinnostaa, siis oikeasti, tää Panarinkin mua on mietittänyt. Muistakaa, mä vaihoin Panarinin sinne Islandersiin, sain Scheiferin takaisin. Mitä jos mä olisin pitänyt Panarinin? Mitä jos mä olisin pitänyt Panarinin? Siis oikeasti, melkein 100 pistettä tehnyt koko aika. Ei niinku... Ai. Tuntui silloin, että sai paljon takaisin, mutta ehkä mä en saanutkaan. Scheifer oli farssi. Mä käyn kattoo Buffalosta, onks Tammenpää yhtä farssi kuin GM Tammenpää. 100 jäähyminuuttia plus 30. Et on parantanut. Onko saanut playoff-aikaa jo? On päässyt pelaa 10 playoff-peliä. Mun tavoite on saada Tammenpäät vastaan playoff-sarjata franchise modin aikana. Oi. Jes. Toi siis mun Beapro-hahmo, jos ette tiennyt. Sitten mua kiinnostaa muuten Rangers. Siellä pitäisi olla Crosby vielä. Mun mielestä se on lopettanut. Et miten Crosbylla on mennyt Rangersista Pittsburghista lähettäis. Me ei olla itse asiassa missään vaiheessa katsottu tätä. Crosby, siis Rangersista 4 kautta, ei ole saanut siellä. Lähti hakemaan sitä kannua Rangersiin, ainakaan sen, että tarvitse tätä roskistulipaloa katsoa, mitä täällä Pensissä on tapahtunut. Pelannut aika hyviä kausia, mutta pudonnut 80 overallia, mutta ei vaan. Playoffeihin päässyt joka kerta, mutta ei ole riittänyt. Ja näin. Mut hei, mä jätän jakson tähän, eikä tässä muuta. Meillä on seuraavaksi tulossa toi drafti, mä voin sen skippaa, ja sitten toi free agency. Meillä on tosiaan Byfieldi, UFA, Lehkonen, UFA, Sandin Pellikka, RFA, Kotkaniemi, UFA. Eli tässä jää palkkakattoa vähän tilaa nyt. Ja nyt ei mietitä draftia enää ollenkaan koko tämän franchise-modin aikana enää. Nyt on vaan kyse siitä, kuinka hyvin tradeja me tehdään ja kuinka hyvin free agencyja me tehdään. Katsotaan odottavia vapaita pelaajia. Kattokaa nyt. Siellä olisi McAvoy ja Hughes, jos niitä ei saada solmittua jatkolle, niin free agentteja. Nyt toivotaan parasta, koska palkkakatossa tehdään sillä, että palkkakattoon jää joka tapauksessa tila. Päällimmäisen mielessä pettymys. Tää rebuild on täys farssi. Edelleen mä hyväksyn nää. Mä hyväksyn. Okei. Ei mitään. Hei. Palataan äijät ensi viikon keskiviikkona franchisein parissa. Kiitos kun katoitte. Tänä lauantaina voittamattomat NRS 2v2 turnauksen finaalitapahtuma Finkinossa. Kello 10 alkaen. Tältä kanavalta livenä. Mun oma järjestämä turnaus. Arvostaisin suuresti, jos tulisitte katsomaan. Joko paikan päälle tai sit livessä tällä kanavalla. Mutta ei mitään, hei. Kiitos kaikille kun katoitte. Hyvää loppuviikkoa. Ja anteeksi. Seuraava kerta.